Remo täällä ja NHL-klassikoiden täysistunnot ovat tulleet takaisin toistaiseksi. NHL 07 NS-täysistunto tulossa tässä, en tiedä pituudesta, koska tässä näitä ominaisuuksia on vähän erilaisia suhteessa noihin edellisiin peleihin. Yksi syy siinä johtuen, että tää on nyt ikään kuin kakkosversio, koska Xbox 360:lle tuli vähän edistyneempi versio tästä kokonaisuudessaan. Mutta tää on siis PS2-platformerille. Ja mä tuun tässä videossa pelaamaan muutaman pelin, esittelemään kaikki kokoonpanot ja sitten näitä uusia ominaisuuksia ja kaikennäköisiä muuta. Kuten tässä heti samantien aloittain täysin autenttisilla rostereilla. 2006 Stanley Cup-finaali, 7. peli. Niin sen uusinta matsilla mä koitan Edmontonilla muuttaa historiaa tässä. Ja muuten kokoonpanot on siis täysin autenttiset, paitsi että ihmeparantumisen on tehnyt Dwayne Roloson maaliin, jossa ei ole siis Jussi Markkanen. Joten tästä tullaan sitten. Ward blokkaa syöttöä tässä näin. Joten mä muokkasin näitä peliasetuksia. Tää on vaikeustasolla vaikea, mutta tää ei oo oletusasetuksen, koska oletusasetukset oli ihan arkaneja. Mä en vaan pystynyt siihen. Se arkanen määrä oli niin käsittämätön siinä, joten mä muokkasin asetuksia. Peli on tässä hitaampaa, peli on vähän realistisempaa. Vähän. Mutta mä sillä arkademaisella pelillä pelasin 3 peliä ja hävisin 2 niistä 3, joten se oli vähän semmoista, että en mä pystynyt siihen koneen vauhdissa, koska kone oli niin vahva ja kone oli niin nopea joka paikassa. Ei siinä ollut mitään järkeä. Pisani, ainoan Edmontonin maalin tekijäsi oikeassa pelissä, kun loistava syöttömaali ja Pisani tekee myös nyt maalin 1-0. Morrow Stoll, sen ketju iskee. Nonni. Ja loppujen lopuksi, kun täältä nyt tosi kuulette taustalta, niin Mika Saukkunen ja Timo Jutila tekivät paluun tähän peliin, totta kai. Samsonov keskustassa ei pysty tekemään siitä one-timer. Alkoi paljon paremmin kuin nuo edelliset pelit, mutta sitten tulee, niin sitten tulee läpi ja sieltä, mutta Roloson. Tää kiekon. Ja mulle jäähy. Tää olla keskustassa johonkin tolppaan tuossa noin, mutta mä koitin äsken Samsonilla käyttää defensive skill stickia, eli tässä gameplayssä nyt ei tietystikään ole mitään semmosia uudistuksia. Itse asiassa tästä gameplaystä on otettu ennemminkin pois asioita, kuten taitolaukaukset. Niitähän ei ole tässä pelissä. Nyt oikeeta tattia käyttää, niin se syöttää tolleen noin. Siis tää on tää PS2-versio. Ja jos puolustettaessa käyttää oikeeta tattia, niin silloin käytössä on tämmönen niin sanottu defensive skill stick. Elikkä se koittaa niinku luistella takaperin ja mailaa ohjaa siihen suuntaan, missä se kiekko on, tai mihin haluaa itse asiassa. Ja tämmöstä defensive skill stick -toimintoa nyt ei ole ollut oikeastaan muissa NR:issä missään vaiheessa. Ei sitä ollut edes enää NR08:ssa, koska siihen tuli skill stick, siis niinku offensive skill stick siihen tilalle. Aha. Ja Williams keskellä, mutta ei saa sisään tuossa siinä keskellä. Katsoi sitä syöttöpaikkaa ja näin loistavasti defensive skill stickillä otin sen syötön pois. Ei mene tosta one-timer sisään. Ai, ja siinä taas tolppa. Harvi nelosketjusta, eka vaihto erässä. Ja ekan erän jälkeen 6-4 mulle laukaukset. Taklaukset 13-13, toikin on aika paljon, mutta jos mä olisin muokannut näistä asetuksia, niin olisi taklaukset olisi tullut jotain 25-20 ehkäpä. Ja sieltä tulee Hemski, aivan vapaa paikka, mutta ei vieläkään, ei tuostakaan, ei smytsaa. Noniin, Arvor jäähylle nyt ylivoimaa. Aloitukset voitetaan silleen, että rynkytetään oikeita tattia johonkin suuntaan. En tiedä oikein, että mikä idea siinä on. Jaha, alivoimalla siellä, ei mihinkään. No niin, Hemski. Ja sieltä 2-0 Horkov ylivoimalla jo. Niinku siis toisen erän puolivälissä pelin 2-0. Joo. Samsonov. Hirveä nopeus sieltä ja 3-0. Ja on niin, one-timerit toimii. Aha, koukkua. Samsonov taas.
Ja 4-0 jo, nyt on kyllä exploittausta kyllä Vantaimereessä. Tää Samsonovin ketju kyllä pistää sisään aika hullun prosentin tällä hetkellä. Peli 4-0. Siis edellisessä pelissä mä voin kertoa. Mä aloitin tän nauhoituksen ja... Ei mene Pekalle tosta. Mä aloitin tän nauhoituksen niillä arcade-peliasetuksilla. Ja jostain syystä tää Karolaina oli siis ihan biisti. Siis mä en tiedä mikä siinä oli, mutta siis... Siis Karolaina oli ihan täys biisti jengi koko ajan ja siis Karolaina meni 4-0 johtoon ja mä olin silleen, että fuck it, siis ei tässä ole mitään järkeä ja otetaan pelin momentumit alas ja aloitetaan alusta. Reki, ja no niin, sieltä tulee ensimmäinen. Kattokaa, kun tää Karolaina aloittaa nyt tämmösen ihan älyttömän momentumiputken ja tekee seuraavat 8 maalia tässä pelissä. Pyörii. Ja Ward keskellä ei mene millään ja Brindamur purkaa. Pronger, et vois olla hitaampi. Pronger, mitä sä oot noin väsynyt? Sun pitäisi olla joku 99 kuntotyyli. Ai. Vakuuttava 4-1 johto kahden erän jälkeen. Laukaukset 18-9, tää on kyllä jyräystä. Vaikeusta se on vaikea, tässä ei voi siis... Tai no, mä en tiedä missä se oli, mutta... Ei kai joukkueen tasoeroja voi silleen niinku muokata. Ja tää on aika tasainen, niin kyllä mä sanoisin, että... Tää oli niinku onnistunut parannus kaiken kaikkiaan. Ja siellä on taas tilaa, mutta ei... Se, että vähän muokkas noita asetuksia. Pronger ottaa. No niin, nyt tullaan siihen paikkaan ja näin Smith pyörittää 5-1. Nyt kyllä kelpaa uusintojakin katsella, kun tää nyt oli sentään jotain muuta kuin one-timeri. Kerrankin sai tommosen hyvän paikan niinku tulla siihen maaliin eteen veivaamalla. Peka. Noin sieltä one-timeri, mutta ei mene. Täältä tullaan taas läpi ajoon. Roloson. Ja toiseen päähän Samsonov, näin, myös veivillä, läpiajosta Sergei Samsonov, backhand forehand, pum, mennyt 2 kertaa putkeen ja näin ollen. 6-1 on taululla. Vitsi, että menee helposti nämä backhandit, forehandit tässä pelissä, niin kuin one-timerit, niin kuin oikeastaan kaikki nähtävästi tämän pelin perusteella, mutta ei se ole näin. Siinä edellisessä pelissä se oli niin kuin Karolainen 4-0, vaikka mulla oli kasapäin paikkoja. Ja sitten tulee 6-2 nyt sitten, mutta miettikää nyt, onhan tällä koneella kuitenkin siis älytön tekoprosentti. Ja siellä on taas paikka ja tolppaan, okei. Viimeiset hetket tästä pelistä kohta, musta ei oo taas karvake, oi. Kyllä tulee, mutta kun miksi tätä koukkua on yhä tässä? Eihän sitä ole enää uudessa NHL:ssä. Järjetön tykki vaan lähtee sieltä. Kato, melkein tuli maalilla ollut päreillä, mutta kun laitoin, että vali tai siis arenamusiikit pois, niin eipä sieltä tullutkaan mitään. Mitä toi Adams tekee? Viimeiset sekunnit, nyt on kyllä pakko tehdä maali. Ei mennyt backhand forehand, pum, mutta... Tolppa siitä, pum, pumilla. Ei tosta kameroa saa vielä. Vanhanaikainen, en pysty tekemään sitä, mutta. Edmonton yleensä tästä Stanley Cupit, kyllä vain. 32 laukaukset, taklaukset 62-43. Aivan jyräys, aivan täysi jyräys. Ja silti tuo peli näytti aika nopealta, koska oletusasetuksessa olisi ollut ihan järjettömän nopeeta. Ja täältä löytyy Dvorak, Reki, Samsonov. Kattokaa vasenta alakulmaa, siellä on Dotke. Dotke oli tässä pelissä se iso sponsori. Ennen kuin oli Honda, niin oli Dotke. Ja mä tein nää kentäiset vaan sitä yhtä peliä varten, jonka vuoksi sitten mä koitin tehdä nää niin autenttisesti kuin pahdollista peliaikatietojen ja kentälistietojen pohjalta, että miltä ne finaalijoukkueiden sen 7-pelin kokoonpanot näytti. Myös ylivoimat ja alivoimakentällistä mä muokkasin sen pohjalta, että kun siellä näkyy näitä ylivoima- ja alivoimapeliaikoja niille joukkueille. Ja tässä oli sitten Karolaina vastaava sitten 7-pelin kokoonpanosta. Siellä oli vähän muutoksia tullut sen takia, koska Doug White oli loukkaantuneena siinä pelissä, niin sinne oli nostettu Kevin Adams
oli nostettu kokoonpano ulkopuolelta sinne ja Kalen oli noussut nelosentteristä kolmosentteriksi siihen peliin. Itse asiassa jopa ylivoima-aikaa Kalen, mutta mä en tiedä miksi tää reitingi on niin huono, että sitä ei varmaan päivitetty tai jotain, mutta kun katsokaa näitä muita kokonaisuuksia, niin miksi Kalen on niin kuin mukamassa noin huono tuolla pakistossa, niin peliaikojen mukaan näytti tommoselta ja samoin sitten ylivoimat. Brindamour oli käytännössä joka paikassa, niin kuin Edmontonilla oli myös Pronger niin kuin käytännössä joka paikassa siellä. Jotenka semmotti. Ja nyt siis se varsinainen aloitus, millä ne 5 ensimmäistä täysistuntoa aloitettiin 02-06. Jotenka NHL 7 päävalikko pääsi kakkoselle näyttää tällaiselta. Se näytti käytännössä samalta myös PClle. Se näytti samalta myös Xboxille, mutta ei samalta Xbox 360:lle. PS2:lle tämä peli julkaistiin 22. syyskuuta 2006 Suomessa. Ja toisin kuin edellisvuosina, niin tämä peli, niin tämän pelin oli tuottanut EA Montreal. Sama juttu NHL 8 ja 9 suhteen myös PS2:lle ja muillekin old genin platformereille. Elikkä sen NHL 7, mikä tehtiin Xbox 360:lle ja siitä eteenpäin, niin sen tekeminen jatkuu EA Kanadassa, eli Vancouverissa. Mutta näiden muiden, eli jälkeenjääneiden, niin sanottujen jälkeenjääneiden versioiden tekeminen, niin sitä jatkettiin EA Montrealissa. Ja räikein esimerkki siitä, mitä tämä EA Montrealin siirtyminen tarkoitti, oli käytännössä se, että näissä vapaissa pelaajissa, niin näille tuli yhtäkkiä, nämä vapaat pelaajat tuli ihan täyteen tämmöisiä EA Montrealin työntekijöitä, joilla on pistetty niin kuin Montrealin tommonen paita, siluetti tohon. Ja sitten näillä on jotain ihan ihmeellisiä näitä. Siis näitä on ihan kasapäin täällä näitä EA:n työntekijöitä, tuo EA Montrealissa. Kaikki niillä on ranskalaiset nimet, koska luonnollisesti ne on jossain Montrealissa ja tälleen. Ja kaikki ne on melkein kaikilla on laitettu toi Montrealin vastaava juttu. Siis täällä on jotain ihan älyttömiä esimerkkejä. Ikää löytyy sieltä mihin. Täällä on jopa yksi semmoinen 15-vuotias, tässä on tämmöinen 46-vuotias partajussi. Mutta esimerkiksi niin täällä on joku 15-vuotias, se ei ole työntekijä. Mä luulen, että se on joku, joka on vaan päässyt tähän peliin sitten muuten, mutta siellä oli joukossa semmoinen, mä en tiedä kuka se oli, mutta siitä siis näkyy se, että tämän pelin arvo niin sanotusti oli vähän matalampi kuin suhteessa se, mikä tehtiin Xbox 360:lle. Eli se Xbox 360:lle tehty, niin siinä oli se skillstick-ominaisuus ekaa kertaa. Eli se, että pystyi veivaa tälleen, ei kyllä te tiedätte, mitä mä meinaan. Ja siinä oli käytännössä kaikki uutta. Kaikki fysiikkasysteemit oli uudettu siinä. Siinä oli uudet selostajatkin. Siinä oli ne, ketä siinä nyt olikaan. No siinä mitä oli ne, kuten te muistatte, että NHL 08, niin kuin Pleikalla on ollut 08 aina siellä NHL 14. Elikkä se on jännä, kun tässä ne vanhat selostajat jätettiin tänne 07, 08, 09 englanninkieliselle, ja tietysti myös Saakkonen ja Jutila on täällä, niin uudet selostajat siirrettiin sitten sinne NextGenille. Toisin kuin sitten taas NHL 15, PS3 ja NHL Legacy, niin siihenhän vaihdettiin uudet selostajat sitten. Elikkä tää NHL 07, niin tää on vähän sama asia kuin NHL 15 PS3:lle, kaiken kaikkiaan. Paitsi, että tää on köyhempi versio kuin NHL 06 sen suhteen, että tässä ei voi tehdä samanlaisia hauskoja juttuja. Tässä ei ole paljon semmosia uusia juttuja. Tää on oikeastaan vaan kopioitu. Tosin, kyllä tässä tulee näitä uusia ominaisuuksia. Tässä oli paljon enemmän uusia ominaisuuksia kuin mitä oli suhteessa NHL 14 PS3, suhteessa NHL 15 PS3. Ja vois nyt katsoa näitä. Elikkä, mitä tässä markkinoitiin tämän pelin suhteen? Niin oli, että maalivahtien tekoäly oli parannettu yllättävää. Se on ollut joka vuosi. Oikeastaan se on nyt NHL 17 jopa, että maalivahdin tekoäly parannetaan. Eipä ole yllättävää. Mutta sitten tässä pelissä on uusi liiga. Tosin mä en tiedä, oliko se Xbox 360, mä en itse asiassa tiedä. Mutta täällä oli sen sijaan, myös kun mä löydän sen täältä, niin kausi Tipsport Extra Liiga. Elikkä Tsekin liiga tuli tähän peliin ekaa kertaa. Se oli vasta tässä näin. NHL 7. Mä tuun pelaamaan Tsekin liigan joukkueella yhden pelin tässä videossa. Se oli sitä, mitä mainostettiin. Täältä takakannesta lukee, että laajempi Euroopan edustus. Nyt voit pelata myös Tsekin eliittiliigaa. Mutta jatkuen. Mukana myös eurooppalainen dynastimode. Elikkä dynastimodea, elikkä sit GM:ää käytännössä pystyi pelaamaan myös Euroopan liigoissa. Mutta oli tietysti rajoitettu, koska mitään siirtoja ei ollut mahdollista tehdä niinku liigojen välillä. Jotenka siksi on myös yksi juttu siinä, että miksi nämä pelaajat on joistain näistä liigoista niin älyttömän hyviä, niin kuin nyt on ollut tässä näissä vanhoissa NRS aina NHL 11 saakka, kunnes ne liigat niin kuin ikään kuin yhdistyy ja liigoja eri liigoista pystyy varaamaan niitä pelaajia, BGM-mode, niin näin ollen, niin sitä ennen aika lailla
kaikin liigoilla oli kokonaisuudet yllättävän korkealla. Täällä oli uusi joukkue tässä pelissä. Ja tää on niinku suomalaisten näkökulmasta uusi joukkue. Tää oli ensimmäinen peli, missä SM-liigassa oli joukkue nimeltä Kalpa. Koska se nousi 2005 SM-liigaa, mutta siihen asti silloin ei ollut vielä semmoista nopeeta menemistä eteenpäin. Kun esimerkiksi uusissa NR-reissähän tuotiin nyt NR 16 esimerkiksi Malmö, Allsvenskanista, saman tien kun se oli noussut sieltä. Mutta Kalpan piti pelaa se yksi vuosi SM-liigassa ennen kuin ne nosti sen sieltä. Mä en tiedä, huomasit kyllä tässä, että miten NHL 6 oltiin vielä jäljessä noiden systeemien kanssa. Mutta nyt siitä takakannesta, eli ominaisuudet. Voita taistelut taidolla. Taitokiekkoilua EA Sportsin tapaan. Jokaisen läpiajon, kääntymisen ja syötön hallinta analogisilla savoilla on realistisempaa kuin koskaan aikaisemmin. Mä yhdyn tohon väitteeseen ehkä hieman, mutta en paljoakaan, koska skillstick-ominaisuushan ei ollut tässä PS2-versiossa. Tosin vasen analoginen sauva on kyllä aika tehokas tässä yhä, niin kuin oli kuitenkin NHL 6 jo, joten mä en menisi siihen sanomaan sitten enempää. 6 uutta pelaajatyyppiä. Sijoita kiekko maalivahdin ohi tarkalla laukoilla ja hallitse kaukoloa voimahyökkäjänä. Nyt pelaajat ovat entistä enemmän oikeiden esikuviensa kaltaisia. Ai, uudet roolit, okei. Mutta tässä takakannessa lukee, että tarkka lauko ja voimahyökkäjä. Mutta eihän tässä pelissä ole työmyyrää itse asiassa. Mä en tiedä mikä logiikka siinä on. Tuliko se Xbox 360-sille vasta se työmyyrä? Koska sitä ei ole täällä. Tosin oli viime vuonna. NHL 6 oli vielä työmyyrä. Että näin. Mutta sitten astu toiminnanjohtajan kenkiin. Huolehdi joukkueen keskinäisestä kemiasta, hanki ja vaihda pelaajia, neuvottele sopimuksia palkkakaton puitteissa ja vastaa joukkueen omistajaodotuksia. Eli tämä koski Dynastimoden mainoslauseita. Ja Dynastimodessa ei ollut oikeastaan mitään uutta, paitsi se mitä uutta, mitä NHL:ssä itsessään oli, eli palkkakatto. Palkkakaton puitteissa hommien hoitaminen oli ensimmäistä kertaa ajankohtaista just tässä NHL 7. Se palkkakatto. Siitä sitten lähdettiin itse Dynastimoden kautta, että totta kai Dynastimodessa tuli paljon haastavampaa ja realistisempaa ja siihen tuli uusia ulottuvuuksia, mutta nehän tuli vähän just sen takia, että NHL itsessään oli uudistunut, eli en mä nyt sanoisi, että tämä peli nyt on sinällään uudistunut itseään. Mutta sitten viimeinen juttu tässä takakannessa oli, että hallitse jääkiekko maailmaa. Haasta jopa 3 kaveria online-kisaan EA Sports Free for All -pelissä. Se oli kuulemma uusi juttu tässä. Niinku mikä tässä oli? Jopa 3 kaveria. Mä en tiedä, oliks tää jo NHL 6 vai oliks tää NHL 25 sitten onlineissa. Mä en tiedä. Mä nyt en muista. Mutta EA Sports Free for All onlineissa, niin se pitäisi olla semmoista, mitä mä toivoisin, että tulisi nyt uudestaan, koska tää on ihan älyttömän hyvä, siis tää. Kyllä te tiedätte, mä tuun kattoo tän tässä. Mä oon kattonut se jo 2 edellistä peliä, mutta mä tuun taas veivaille siellä, koska se on ikään kuin tän pelin harjoittelumoodi. Joten kun kerta se takakansi on sitten hoideltu, niin voidaan mennä vaikka tänne pelimuotoihin. Eli täällä on online-peli, siihen tarvis kuitenkin järjestelmäyhteyden, eikä täällä mitään serveritä enää ollut vuosiin käytössä. Dynastimode voisi katsoa, että millainen tää on kokonaisuudessaan. Eli tää näyttää aika selkeältä kaiken kaikkiaan. Mutta ihan vaan sen, että kattoo millainen se valikko on. Ja minä otan Stanley Cup-voittajan Karolainen, katsotaan mitä täällä on. Tuolla on tommoset tähtimerkinät, kokonaisuudet löytyy, eli toi maila on hyökkäys, kilpi on puolustus ja maalivahdimaski on tietysti maalivahtipeli. Omistajan odotukset. Chicagolla omistajan odotukset sijoitu vähintään 13. Kyllä siihen aikaan oli liika vähän erilainen. Edmonton, voita Stanley Cup. Varmaan Karolainen oli voita Stanley Cup, joo. Molemmat sekä Edmonton että Karolainen jäi playoffien ulkopuolelle 2006-2007 kaudella. Ja näin ollen. Katsotaan, mikä täällä on. Vähintään 14 Pittsburghilläkin vielä. Aivan hullut nämä odotukset suhteessa, mikä on nykyään tilanne. No totta kai tämä oli niinku tilanne 10 vuotta sitten NHL:ssä. Että onhan siitä nyt aikaa. Ja pelikin on sen noin 10 vuotta vanha. Voin laittaa etunimen etuhaitta. Ja täällä on yhä nää kaiken nähnyt ammattilainen talousnero, kerskailija, taitava sijoittaja, mestarillinen manageri, pennin venyttäjä, sankarillinen sovittelija, kuunteleva johtaja, kaiken nähnyt. No niin, nää kuulostaa samalta kuin joku Hutsynergi NH17, mutta mä jatkan. Joo, automaattinen nimi. Elikkä täällä on päivittäiset tehtävät, TV-valinnat, valmennusvalinnat, tilastokeskus, sääntöasetukset. Aika lailla täysin sama hommelus kuin mikä oli NHL 6. Menut vaan on vähän muuttunut. R1 saa postia. Uudet viestit 1. Tervetuloa. Blä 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 blä. Bunka Armenise. Oikeesti. Hyvin nää simuloi nää nimet. Mikä täällä on? Huutomerkki. Kaikenlaisia tämmöset postiluukkuja. Näitä ei
ole enää nykyään, mutta tosin ne oli ennen tätä, ne oli vielä NHL 08, ne oli vielä NHL 09. Jotenka poistu vaan. Dynasty Mode oli nopea. Ei täällä oikeastaan mitään uudistuksia suhteessa niinku oikeastaan juuri mihinkään. Näytösotteluvalinta on yhä erikseen täällä, vaikka se on käytännössä sama kuin pelaa nyt. Kausi, se löytyy näistä. Täällä ei ole enää mitään animaatioita näissä liigoista, että kun voittaa SM-liiga, niin ei saa mitään SM-liiga-pokaaleja siellä. Ainakaan mun tietääkseni. Saatan olla väärässä, niin sitten noin. Mutta mä muistan, että NHL 09 niitä ei ainakaan ollut, ja 9 mä pelasin ihan helvetisti. Ja sen vuoksi, koska 07 ja 09 on PS2:lle käytännössä melkein sama asia, niin kuin gameplay-kannalta, niin en mä usko, että sielläkään uskoisi. Maailman turnaus on sama. Sitten tää Free for All, sitä vähän säästellään. Rankkaripeli. Rankkaripeli oli nyt valintana täällä erikseen. Sitä ei itse asiassa ollut NHL 6. Se oli siis uusi juttu. NHL 6 siis ei ollut. Itse asiassa ei taidu olla NHL 5, ei 04, ei 03, mutta 02 oli viimeksi valittavana rankkaripeli itsessään pelivalikosta. Joten se oli mielenkiintoista. Ja tämähän johtuu juuri siitä, että rankkarit tuli NHL:ään. Työsulun jälkeen pelejä alettiin ratkomaan rankkarilla. Tasapelit loppui, niitä ei enää ollut. Mennään vaan sinne rankkarikisaan. Aha, mitä ihmettä. Pitää valita pelaajia. Oho. No pitää varmaan ottaa täältä Suomen kultapoika Sellänen, joka voitti Stanley Cupin seuraavalla kaudella, mutta ei vielä tältä kaudelta. Elikkä laukaukset. Maalihana, laukaukset. Mieluummin laukaukset. Saa 20 laukausta enimmillään tässä. Maalihanassa saa 10 maalia. Free for all saa 15 maalia. Free for all on parempi. Isopätkin saa, vois kokeilla sen tässä, koska mä en varmaan ota sitä tuossa free for allissa. Joten otetaan 20 laukausta ja katsotaan näitä sääntöjä, koska mä en oo itse asiassa täällä tainnut käydäkään, koska free for all on vaan niin paljon parempi. Ja Dotken mainoksia joka puolella, ja siinä on oikein autopistetty tähän peliin. On nyt 2007. Ennen Hondaa oli Dotke. Siellä on täällä numero 13kin vielä siihen päälle. Siihen se kiekko putoaa siihen keskelle. Tämä oli rankkarikisa NHL 07-09. Siellä oli jopa kello, joka tikittää. Siinä oli 15 sekuntia aikaa. Jääpäs tuun täältä ja vedän ohi. Noin. Ja vielä mä pystyn laukoakin vielä sen jälkeen, sinne tulee joku huettimaali oikeesti. No niin, ja täältä näin. Ja eipä menekään. Meneekö niinku peli poikki saman tien, kun koittaa laukoa sitten sen jälkeen, kun on vetänyt sen oman yrityksen. Ja me veimillä on veiviä. Tässä tullaan tuossa Airports Free for Allissa vähän paremmin tutustumaan näihin kikkoihin, koska tää nyt itse asiassa on vaan tää rankkarikisa tässä ja voi näyttää tämän tässä. Eli pitää niinku pyrkiä laukomaan mahdollisimman nopeasti sen jälkeen, kun on vetänyt sen oman laukauksen. Just sen takia, koska voi maali sieltä. Just sen takia, koska se nähtävästi se peli jatkuu vielä hetken sen jälkeen, kun se peli on käynnissä ollut. Ja voiko tässä mennä taaksepäin? Näin. Ei ole totta, tässä voi mennä taaksepäin. Mikä ihmeen rankkarikisa tääkin on? Tää tekee tässä ihan säädittävän helppoa sille. Sitten se kiekko jäi tuohon vielä pyörimään. Jotain kelaatte. Miten noin lörsyjä vetoja voi vetää joku Selänne? Selänteellähän on tyyli 99 lämärivoima ja tarkkuus, niin kuin on itse asiassa kaikilla melkeinpä hyvillä pelaajilla tässä pelissä. Kokoonpanoista siis myöhemmin, mutta oi että mikä tykki, mutta siis kaiken kaikkiaan sen voisi sanoa tässä, että tää on vähän niinku broken, tämän pelin kokonaisuussysteemi. Kylläpä 20 vetoa kestää aikaa vetää. Sitten nähtävästi ne energiavarastot, niin ne on peräisin niistä edellisiltä kierroksilta ja Selänteellä ei aina pysty spurttaa niinku ihan täysillä nähtävästi. No niin, nyt se päättyi. Elikkä tää on käytännössä melkein ihan sama kuin Free for All, vähän niinku muokattu juttu ja siellä sun tää. Lopetan. Muuten piti sanoa, että tää on K7 tää peli. Aika hullu. K7. NHL 12 oli K16. Mä en vieläkään tajua, että miksi ihmeessä. Mutta olisiko sitten free for all? Ja nyt otetaan sekä leftiä että rightia. Ekaksi otetaan leftiä, koska nyt äsken oli siellä nyt tuolla. Jotenka täällä on yhteensä 40 nimeä siis mahdollista valita tähän. Ja täällä on joku ihmeellinen järjestys. Kaiken kaikkiaan. Mä en tiedä mikä tää järjestys on, mutta tämmöstä jatkaa. Gion Tafrax on kovaltsuksa, Lart Kovalio, Bergeron, Dury, Iginla, Stahl, Calder. Joku Calder oikeesti.
mahdollista valita tänne. Siis Säkis, Nääs, Arnold, Lehtinen, Smith, Olli Jokinen, Jihu, Pavol Dimitra, Gavori, Grolston, Kärja, Gomez, Chotan. Jostain syystä Giontta oli pompannut täältä niin kuin jonnekin muualle tästä, mutta Jager on 97, tässä näkyy myös näitä kokonaisuuksia. Heatley veti myös 1506, jos kukaan nyt muistaa. Gagne, Doan, Crosby, 19V, hulluja ja Young. Ei ole kyllä Young, ihme joku Youngi 82 overall niin kuin jossain täällä näin. Joo, Chichu, Thornton, Le Cavalier, St. Louis, Sundin, Näslund, Sedin, Ovechkin, Shanahan, Zetterberg. Vaan toinen Sedineistä mahdollista valita, myöskin Ovechkin täällä ekaa kertaa. Ota Jaakeri, koska mä oon noobia, otan aina parhaan kokonaisuuksisen täältä. Maalihana 15 maalia, ei musiikkia, sieltä tulee Jaakerille vastaan Hasekki. No niin, nyt siis ilman aikarajaa mä näytän, että miten tässä pelissä tehdään maaleja. Backhand, forehand, pum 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 on se juttu tässä pelissä. Itse asiassa taisi olla jo Anholalla kutosi, mutta siinä oli niitä taitolaukauksia, niin niitä vaan oli pakko käyttää suhteessa näihin muihin. Mutta nyt kun tässä pelissä ei paljon ole harhautuksia. Siis tässä pelissä on käytännössä vaan manuaaliset kolmiot, noin. Kolmioharhautukset näyttää tommoselta. Vähäks boring. Ja sitten on tietysti nämä pyörähdysharhautukset täällä ykköseltä. Voi vetää vaan näitä täältä näin. Ja sitten lopulta menettää kiekoilla 99 harhauttamisia. Agerilla menettää kiekon siis tää. Että näin. Mutta se mikä tässä pelissä siis on, millä tehdään niitä maaleja, on back and forehand. Mä en tiedä, onnistuuko tää leftillä niin säällittävän helposti, kun se onnistuu rightilla. Mutta sinne vaan menee. Teekö mä 15 maalia putkeen? Pystytkö tekemään 15 maalia putkeen? No, nyt osu tolppaan. Okei, otetaan tolpat pois. Koska mä, jos tolppia ja ohilaukauksia ei oteta lukuun, niin mä tein 15 maalia putkeen back and forehandilla tässä free-for-allissa. Siis ilman silleen, että maalivahti olisi torjunut kertaakaan. Kaksi. No niin, nyt aloitetaan taas lähtölasketa. Eli leftillä tullaan täältä kulmasta näin, vedetään vähän tässä veivejä ja kolme. Koska kaikki veivit, mikä tässä pelissä pystyy tekemään, niin tulee siis vasemmasta analogisesta sauvasta ja ne pystyy tekemään vaan liikkeessä näin. Kuten oli myös NHL 6, eli gameplay on sinällänsä myös aika samaa. Mutta näin, siis vaan tullaan tässä näin ja oho, ohi, se oli ohi, ei siis lasketa maalivahdin todennäköisesti vielä. Peliä ei ole vielä menetetty. Kun täältä näin, ja neljä siitä niin. Kiekko pomppii tuolla inhottavasti silleen, että mä en pysty mahdollisimman nopeasti tekemään näitä. Noin viisi siellä, okei, nyt mä en sellaista muuta kuin numeroita. Kuusi. Seitsemän. Topa. Kahdeksan. Yhdeksän. Kymmenen. Eikä. No okei, se oli siinä. Kymmenen maalia putkeen. Sillä. Sain kyllä 15 selänteellä, mutta se olikin raitti. Mutta kuitenkin, mitäs muuta sitten tässä pelissä on? No koitetaan rystyveiviä, eli kyllä ne rystytkin pitäisi jotenkin luonnistua tässä pelissä, kuten tuostakin näkyy. Eli rystyveivi on myös aika tehokas tässä pelissä, tossa ohi kuitenkin. Rystyveivi! Rystyveivi! On tää tehokasta. Rystyveivi! Tosin, hei, sulla on joku 97 Jaageri. Siis come on, just wave. Otetaan se uudestaan Jaagerilla. Tässä on muutama tikka näytettävänä. Okei. No oli siis ne perusveivit. Rystyveivit ja back and forth. Ne menee ihan säällittävän helposti siis. Totta on toki. Näistä pitää muita sitten. Pitää koittaa, että onko tässä pelissä todellakin veivi ilman veiviä. Kun nyt täältä tulee kiihdytys. Eipä nyt tosta vielä. Tullaan laidasta täältä näin, ja siitä niin, veivi ilman veiviä toimii siis forehandilla tässä pelissä. Ainakin forehandilla toimii, toimiiks backhandilläkin? Toppa on osu, elikkä vois sanoa, että toimii. Taas toppa. Näin se menee myös rystyltä. Joten entä, voiks tässä niinku vetää mitään semmosia hienoja harhautusliikkeitä ja niiltä sitten tehdä maaleja? No näköjään voi, mutta ei yleensä. Ainakaan nämä pyörähdysharhautukset, niin nää on vähän semmosia, että missä ihmeessä näitä nyt oikein käyttäis tässä pelissä. Oi, näköjään tommoseen. Mutta entä sitten valelaukaukset? Jos niinku vetää taakse, niin ei tässä oikeastaan mitään muuta keinoa niinku
peruuttaa sitä laukausta. Niinku suoranaisesti. Mutta totta kai sitä voi viivyttää silleen, että se asento lähtee sieltä pois, kun painaa vaikkapa pyörähdysharjoitusta, mutta sitten se vetää se kuitenkin. Joten me koitetaan sillä sitten. Täältä tullaan näin ja sillä maali. Oho, onpas tehokas. Mikä ihmeen veivi. Niinku koitti rystyveivi ja sitten painaa pyörähdysharjoitusta ja sitten kesken pyörähdysharjoituksen se sitten laukoo. Joo, menee vaan. Tosta muuten tuli mieleen, että nyt vois vetää tän vedon taakse näin ja sitten... Joo, kattokaapa. Elikkä siis jos mä vedän tän ranelaukausasennon näin, sit mä odotan tohon maaliviivalle asti, niin se vetää automaattisesti sitä vanhanaikaisen. Koska jotenkin se maaliviiva on jotenkin semmonen maaginen asia. Mä voin tulla tästä näin ja sitten se vetää sen väkisin siitä. Älytöntä. Ja sitten tässä myös kaikista huvittavin asia ehkäpä tässä pelissä. Kun muistakaa, että syöttäminen tapahtuu siis joko X:stä tai sitten tästä näin. Niin täältä tulee Jaeger. Ja täällä voi heittäytyä näin täällä. No tässä on L2 pohja, niin se tekee tälleen näin. Elikkä peittää syöttöä niinku L1. Tosin mä oon laittanut omat ohjauskomennot. Ja sitten jos painaa oikeita tottia johonkin suuntaan, niin tässä tulee tää Defensive Skill Stick. Nyt mä osutan sille kiekkoon, nyt mä osutan sille toisaalle, se kääntyy, nyt mä osutan eteenpäin, se pistää maailan tolleen, nyt mä osutan taaksepäin, se pistää maailan tolleen. Ja sitten todellakin tää laukausten blokkaaminen, niin siis come on. Jaeger, mitä sä teet? Ja sitten tietysti sama kuin L2, NHL16, voi vetää sen laukauksen taakse, tässä voi vaan vetää sen painamalla ympyrää. Ja täältä tulee Jaeger. Näin. Joten pystykö mä reistämään rystyltä tosta noin tolppaan? Okei. Okay. Kun tässä on tää rystylataus. Tässä on rannelaukaus, lataus, lämerilataus ja rystylataus ja kaiken kaikkiaan tämmöset. Entäs sitten, meneekö suorat laukaukset tässä pelissä? No kyllä ne leftillä menee, varsinkin tuossa maalin edessä. Koska siinä on kilpi, niin jostain syystä ne menee aika helpostikin itse asiassa. Kun menee tässä maali eteen ja odottaa tolleen, niin se yleensä menee. Ja näin. Ja itse asiassa noista yläkulmista en tiedä, mutta meneekö noin oikeasti alakulmaan? Totta kai, taas tolppa jostain alakulmavedosta. Pystyisikö oikeasti vetää alakulmaan, kun tässä niinku aina vaan tähdätään, että sitten menee snipitkin sisään näköjään. Mutta entäs lämärit sitten? Kyllä pakko saada Hasekille yksi lämäri, kun Jaeger kiihdyttää sen 99 nopeudella, mikä on sillä tässä pelissä, koska miksipäs ei. No tässä pelissä on 99 nopeudet jollain Olli Jokisella ja kaikkien hauskaa. Joo, veivillä veivi. Tässä nämä kiihdytykset on taas ihan älyttömiä. Katsokaa miten tää kiihdyttää tälleen näin. Tähän älytöntä. Mut toisaalta kaikki nämä mekaniikat oli olemassa jo NHL06, joten vois kyllä miettiä, että mitäs ihmettä tässä nyt on mitään niinku uutta katteltavaa. Hohohohohoho. Siinä vaan odotellaan. Voi tulla täältä niinku täysin ihan vaan tälleen näin. Odottaa niinku siitä maalivahdin nenä edestä, voi vaan viedä sen kiekon tällä ladatulla rannelaukauksella. Kun ei vaan mene nyt lämäri sisään. Pakko saada Jaegerilla yksi lämäri. Joo, eikä mene tostakaan niinku. Kuinka nopeasti siis voi näillä analogisilla tateilla liikkua, niin aika nopeasti sanoisin. Ja mitä tossakin se näytti käydä jossain maaliviivalla? Ja tolppa, snipista. No niin, nyt vedetään se drag snipe sisään. Tossa taas tolppa drag snipeista. Noin, sieltä drag snipe. Nyt se lämäri. Tolppa. Noin, tulihan se sieltä. Ja raitinäijänä minä voisin tästä aika hepposesti valita Alex Ovechkin. Ja sillä on taas Hasek vastassa. Siellä on kaiken näköisiä muita. Hyvä, ettei Brodeuria tullut, koska hän on alustavasti pelin paras maalivahti. Ja siinä on Ovechkin. Tulokas kautensa jälkeen. Miten on? Yksi. Koitetaanko nyt tehdä ne täydet? Kun raitilla se on varmaan vähän helpompaa. Kaksi. Kyllä tää homma hoituu. Joo, tolppa. Ei lasketa tolppaa. Kolme. Ohi. Ei lasketa ohikaan. Maalivahdin torjunnat lasketaan vaan. Neljä.
koska niiltä tolpilta ja ohilaukauksilta vaan ei voi välttyä. Viisi, mutta mä tiedän, että miten ton maalivahdin pystyy ohittaa, niin sitä pitää hyödyntää. Ohi, taas. Ovesina ei näköjään ole niin tarkka veto tässä pelissä. Vielä. Koska tulokaskaus tai jotain. Ja jatkuu, nyt on kyllä vähän liian sivussa. Nonni, en päässyt edes kuuteen tästä, tää on ihan karmaisevaa. Totta kai ne melkein menee aina, mutta siis kyllä te huomaatte nyt tässä, että kuinka helppoa on. Ei mennyt tosta automaattisesti harhautuksen jälkeen. Toi näytti oikein kunnon klassiselta nuorelta Ovechkinilta, kun tulee vaan täysin sieltä harhautuslaukausten jälkeen siihen vaan paikkaan. Mutta mitä toi maalivahti vaan näyttää torjuvan tommoset veivit? Kato, kun ei sen automaattisella harhautuksella onnistu. Pitää tulla vaan täältä näin analogisilla sauvoilla. Ja mitä ihmettä. Mutta täällä raitilla ei mun mielestä mene niin helposti tolla taktiikalla, niin kuin Jaakerilla meni muutamankin kerran. Mä en tiedä, mistä se oikein johtuu. Ehkä se johtuu siitä, että se räpylä on just sillä puolella ja sinne ei oikein sinne räpylään tahdo kiekko mennä. Veivi ilman veiviä. Tolppa. Kiitos, hyvä syöttö. Oi, ja siitä tolppaa lämäri. Ois ollut varma maali. Rysty veivi kuitenkin. Väkää huoliko, enää 7 kertaa tämä sama kuvio toistuu. Ihmeellisiä pyörimisiä vaan, kun tää luistelu on niin tämmöstä, että voi vaan vedellä tässä näin ja huolettomasti. Oi, ja sieltä tuli se lämäri ihan kunnolla. Tuleeko se tolleen vaan niin kuin nopeen kääntymisen jälkeen? Oi, ja täysillä vaan tullaan läpi sieltä ja maaliin vaan menee. Tässä ei muuten, niin kuin NHL6 pysty, niin ei pysty enää vetämään maalivahtia päähän, koska ehkä se oli vähän realistista. Epärealistista siis tarkoitan se, että pystyi vetelemään niin helposti maalivahtia päähän sille ja varmaan vaikutti myös joihinkin arvosteluihin sun muuta, että pikkulapset pelaavat tätä peliä, kun tämä on näin arkade maali ja silti täällä voi tehdä tällaista väkivaltaa maalivahdeille. Oletteko te aivan tosissanne? Yhyy. Oho! Nyt se sitten toimii. Eka kertaa raitilla. Ja sieltä ratkaisu. Siihen loppu free for allit. Voisi käydä sitten nämä pelaajaluomisominaisuudet nopeasti läpi, koska pelaajaluomisominaisuudet on aika lailla samoja kuin mitä ne oli NHL06. Oikeastaan siis käytännössä identtiset kaiken kaikkiaan. Ehkä sinne on saatettu jotain varusteita lisätä niin kuin tässä näin, mutta enpä oikein usko. Ja kokonaisuus tulee siis aika lailla näiden keskiarvosta, että jos täältä niin voi pistää jotain aloituksiakin kasvattaa tässä, niin oho, sekin parantaa jo kokonaisuutta. Ja siitä johtuu oikeastaan se, että tässä pelissä on jollain ihmeen Jaagerillakin jotain 89 aloituksia, koska pakko oli vaan boostata niitä ominaisuuksia sitten, että niinpä niin. Joukkueen luomisominaisuus on myös täällä. Mä oon luonut omia joukkueita käytännössä sen suurimman mahdollisen määrän tässä näin, ja niihin tullaan palaamaan sitten myöhemmin. Mutta tästä pelaajamuokkauksesta mun on kyllä sen verta sanottava nyt vielä, että täällä voi muokata vaan niitä, jotka on vapaissa pelaissa. Mikä on siis jotain muuta kuin NHL6. NHL6 pystyy muokkaamaan kaikkia pelaajia, kaikista joukkueista. Täällä siis on maajoukkueista pelaajia, joita mä oon poistanut niistä joukkueista. Sekasin niitten EA Montrealin työntekijöiden kanssa ja niiden kanssa, jotka oli alun perin oikeasti vapaita pelaajia tässä pelissä. Niitä NHL-pelaajia, jotka oli vapaita pelaajia niin kuin alun perin, niin niitä oli hyvin vähän tässä pelissä oikeastaan. Ainoat semmoset oli Sylvain Lefebvre, joka ei kuitenkaan pelannut sitten 0-3 kauden jälkeen, ja Travis Green, Sean Hill, Ed Belfour, Ty Domi ja Tony Amonte ja Nathan Dempsey oli käytännössä ainoat niistä. Säännöistä ja asetuksista sen verran, että näillä asetuksilla mä siis pelaan nämä tulevat muutaman ottelun tässä videossa vielä, mitä tulee, ennen kuin mä menen kokonaisuuksien analyysiin. Ja eli tässä oli ne säännöt, miltä ne näytti. Siis niitä varten peliasetukset, niin mä olin vähän niin kuin hidastanut peliä oikeastaan. Ja antanut edelleen totta kai syöttöapua, se oli siinä aina semmoinen juttu, mikä täytyy mainita, että oikeastaan muuten mitään tämmöisiä hyvityksiä en ole saanut siitä. Vaikeusasetukset näyttää tommoselta. Ja näyttöasetukset tämmöiseltä tietysti klassinen mulla täällä ja vaihtelee vaan, mä käytän sitten sen perusteella, että sitten sitä täytyy muuttaa aina pelin mittaan ja ääniasetukset tämmöisellä, eli valikkomusiikki itse asiassa on siellä, joten sen myötä voisi katsoa sen EA Sports
Tracks Jukeboxin ihan kohta. Sitä ennen kuitenkin ohjelmimääritys, tää on vähän erilainen. Mä oon tehnyt tästä vähän kustomoinnin, eli tää ei ole täysin sama kuin mitä se on oletuskokoonpanoissa, vaan varsinkin täällä olen tämän koukkimissitomisen vaihtanut tähän näin. Itse asiassa miksi tää ympyrässä ei ole mitään kummallista? Miksi se voisi olla täällä? Ja mitä sinne älykköseen nyt tuli? Ei mitään, syötön estäminen sinne. No ne L2:ssa ei ole nyt mitään. Katkaisimista mä en tarvii, koska se on toi oikea tatti tossa. Se on se defensive skill stick siinä. Tässä siis tämä EA Track Jukeboxi, katsotaan se kohta. Mutta sitä ennen mä yritän etsiä, että onko täällä vielä jotain semmosia juttuja, mitkä ei kuulu kokoonpanoihin eikä peliin. Mutta silti mä voisin näyttää ne ennen niitä. Olisiko pelipaitojen numerot yksi täällä? Hehe, katsotaan pelipaitojen numerot. Näyttää tämmöseltä. Ja L1, R1:llä siis vaihdetaan joukkuetta. Tässä oli suurin vika näiden kokoonpanojen kanssa. Elikkä tässä pelissä oli nyt siis vielä kun Tsekin liiga tuli mukaan. Täällä näkyy nyt näitä omia joukkueita, ei nyt mennä sinne vielä. Mutta kun näitä joukkueita on niin törkeästi, ja L1, R1 menetelmällä pitää vaan kelata näitä joukkueita, niin tää oli tosi suuri ongelma tässä pelissä. Toki se oli korjattu jonnekin Xbox 360:lle, totta kai se oli korjattu, mutta täällä vielä se oli tämmönen ongelmallinen juttu. Sama juttu kuin systeemi, mikä oli kaikissa edellisissäkin NRS. Se ei enää toimi, kun joukkueita on niin paljon, rip. Niin sen myötä NHL 8 sehän korjattiin. Se korjattiin silleen, että jos tässä painon neliötä kapteenin valitsemisen sijaan, niin se meni semmoiseen valikkoon, mistä pystyi valitsemaan sen liigan, mennä hyppiä liiga kerrallaan siellä, toisin kuin joukkue kerrallaan. Ja toki sehän oli huikeaa edistystä sitten, kun vielä NHL 8 tuli vielä AHL siihen päällekin vielä lisäksi. Mutta nyt siis tää ES Tracks Jukeboxia. Tää on semmonen soundtrack, minkä mä taas osaan vetää ulkoa. Muistan kaikki ulkoa totta kai, niin kuin melkein kaikki muutkin NHL soundtrackit. Jos te haluatte kuunnella näitä, tai tietää, että mitä täällä tarkalleen on näitä, niin kirjoittakaa vaan YouTube-hakuun NHL 07 full soundtrack. Ja sit sieltä tulee joku Jakob Protolykin video, millä on muutkin NHL soundtrackit siellä. Mutta mä ajattelin tässä silleen, että mä pistän nää kaikki päälle ja sitten mä karsin täältä yksitellen pois niitä, jotka ei mun mielestä oo enää hyviä suhteessa muihin. Ja näinpä katsotaan, että mikä olisi loppujen lopuksi mun mielestä paras soundtrack NHL 7. Tää on sinänsä vaikein kaikista, koska tässä on kaikista tasasin soundtrack mun mielestä laadullisesti. Täällä ei oo yhtään semmoista, mikä erottus edukseen niin kuin ihan huikealla prosentilla. Vaan nää on kaikki semmoista tasasta, ja sen takia itse asiassa, jos mä rankkaisin niinku parhaita biisejä kaikista soundtrackeista, niin itse asiassa NHL 7 ei taisi päästä yksikään biisi sille listalle jostain syystä. Mutta sitten täällä ei ole mitään niin huonoa, että pääsis niinku kaikkien aikojen huonoimmille soundtrackien listalle. Ekan kierroksen jälkeen mä suljin yhteensä, oliko täältä nyt 5 biisiä, tuon, nuo 3. Tuon ja sitten tuon. Jotenka täällä on vielä kuitenkin aika monta jäljellä. Sitten on toisen kierroksen aika. Toisen kierroksen jälkeen mä suljin pois My Only ja Barely Listening ainakin. Mä suljin myös 3 muuta. Yhteensä 5 siis, jotenka täällä on, mä en muista mitä kaikkia mä suljin nyt pois, mutta täällä on vielä 7 parasta jäljellä. Jotenka nyt mä suljen 3 pois 3. kierroksella. Mä suljen pois tämän. Ja kyllä, tämän valitettavasti. Ja vielä tämän. Jotenka finaali nelikossa on siis Rise from the Ashes, Talk to Her, Bringing on Home ja This is the End. Siellä 4 pääsee tämä. Siellä 3 pääsee tämä. Ja jos te ootte kattonut mun Q&A-videon, niin te tiedätte, että siellä 1 on This is the End. Joten ei siitä sen enempää. Joten siinä oli suuri osa noista menuhommeluksista lukunottamatta kokoonpanojen analyysiä, niin mennään sitten näytösotteluihin. Ja otetaan ensimmäisenä näyte SM-liigasta. Jotenka SM-liigassa kaudella 2005-2006 finaalissa kohtasivat Porin Ässät ja Hämeenlinnan HPK. HPK voitti finaalit voitoin 3-1. Mutta
Nyt hypätään 22. päivään huhtikuuta vuonna 2006, jolloin oli käynnissä neljäs finaali, jonka HPK voitti vieraissa ja varmisti näin mestaruuden. Mutta nyt lähtökohtaisesti materiaalitaan altavastaaja S:t. Mä lähden niillä pelaamaan ja koittamaan. Jospa vaikka tulisi tästä S:ille voitto ja ne vois viedä tän siihen 5. finaaliin. Olemme Porissa. Tervetuloa EA-sportin. Se on hauskaa, että molemmilla joukkueilla on väärät maalivahdit maalissa. Joo, niihin kokonaisuuksiin tullaan myöhemmin, mutta sanotaan niistä sen verran, että SM-liigasta ne on ihan perseellään. Nickerson tulee. Vitsi mikä biisti. Oi, ja Nickerson osu tolppaan. Rob haisi, muut eivät. Haisi. Sieltä tulee Rob haisi. Hullut harhautustaidot. Vitsi mikä skilli äijä. Katsokaa nyt tätä. Ja tulee vaan sieltä. Rob haisi, muut eivät. Haisi vaan pitää. Oi, Marko Kivenmäki. Ei syöttää Haisille. Marko Kivenmäki sillä kaudella SM-liigan playoffien pistepörssin voittaja ja runkosarjan pistepörssin kakkonen IFK on Toni Salmelaisen jälkeen. Toivonen laitaan. Ui, mitkä harkotukset. Jää, tulee Haisi, mutta ei mene. Ja tulee jäähy. Ei mene. 0-0. Jahas. Mutta mä kyllä vein peliä. Lau 26-4. Hyökkäys oli aika 4-2. Täällä jopa hyökkäys oli aika laitettuna. No sehän on mukavaa. Toni Kuusela uransa alkuaikoina ennen kuin oli SM-liigan MVP. Tulee vaan sieltä. Haisi 1-0. Kyllä haisi. Ja lisää Toblerone ja naamari. Rebound maaleja, räkämaaleja. Oi. Alkukantainen muoto PM:stä. Pitää olla siinä edessä. Haluaisin nyt oikaista muutaman asian tässä. Mistä tää tappelee? Mistä tämä tappelee? Koska NHL 09, ei kun hetkinen, NHL 2004 ainakin, se tapahtui painamalla selektiä. Tässä pelissä kun painaa selektiä, niin se ottaa maalivahdin pois! Jesse Joensuu. Ja sieltä Komarum! Oi. Tulapas Nickersonilla täältä läpi. Joo, ette saa kiinni. Tää Nickersoni melkein teki maalin. Nickersonin käsittämätön tasapaino. Se vaan pitää kiekkoa vieläkin. Vitsi mikä äijä. Ei mennyt. Olis pitänyt. Mutta erä päättyikin jo. Oho. Ja laukaukset 15-7. Samanlaista jyräystä kuin se ekassakin pelissä. Oho. No niin, nyt mä onnistuin aloittaa tappeen. Sieltä tulee Pasli Nielikäinen. Joo. Mistä tää tappelee? Peltsi hävisi tappelun Nielikäiselle. Nyt ei saa tulla sitä. Jaa, sieltä se tulee. Nyt tulee Nickerson. Nickerson jyrää aivan täydellisesti. Voittaako HPK? Iltisen mestaruuden aloitusvoitto. Ja sieltä Rämö torjuu. Huomatkaa, Rämö siis ei Wiegman, vaan Rämö... No, siis... Olisikohan Riksman ottanut sen? No en tiedä, koska Riksman on huonompi reitti kuin Nissinen tässä pelissä, mutta kuitenkin siis tää on nyt, tää on siis ihan lörtsy. No mitäs muuta se olisi yrittänyt? Nonni. Mä niinku rynkytin jotain L1 koko pelin, vaikka mulla olisi pitänyt käyttää sitä ympyrää, kun mä vaihoin siihen ympyrään sen koukkimisen kautta sitomisen. Että hienoa oli. En olisi hävinnyt, jos olisi tiennyt, että miten tässä tapellaan. Kaipa S:t on vaan niin huono joukkue tässä pelissä. Niillä voi voittaa. Mut sit toinen peli, minkä mä vielä pelaisin tässä näin, kun nyt muistan, että se koukkiminen on ympyrästä.
koukkuminen on ympyrästä. Niin testata todellakin tää Tsekin liiga, kun se eka kerta nyt on täällä, niin sen kunniaksi mennään tänne Tsekin liigaan. Ja sillä kaudella Tsekin liigassa finaalissa kohtasivat Sparta Praha ja Slavia Praha. Lähtökohtaisesti sitten aika tasaväkiset joukkueet siis. Ja tää finaali meni kuudenteen peliin, jossa Sparta voitti lopulta mestaruuden voiton 4-2. Kuudes peli päättyi 3-0 voittoon Spartalle. Prahan paikallismatsit oli siis silloin finaaleissa. Nykyään Slavia Praha ei pelaa edes pääsarjassa. Mutta nyt mä otan Slavia Prahan. Ja mainokset oli mukana Siemens. Jo ekaa kertaa, kun oli tätä Tsekin liiga mukana. Eli näin ollen siis. Ja kansainväliset säännöt taas. Mennään. Jan Marek voitti sillä kaudella Tsekin liigan pistepörssin, RIP, 54 pisteellä. Petr Prisa, ainoa NR, missä Prisa oli omien tietojeni mukaan, koska se oli niin vanha. Se oli jo maalilla 92, kun Suomi ja Tsekkoslovakia pelasi MM-välierässä. Silloinhan Prisa pelasi Lukossa siihen aikaan. Ei kai tää on Vladimir Sobotka, älä sano, että tää on Vladimir Sobotka. Suup. Näin. Tomas Vlasak. No se ei vielä enää pelaa, mutta kuitenkin. Oli se vielä NHL 15. Näin. 170 kilsaa tunnissa. Niin, sekin piti mainita. Tuossa näkyy nykyään se, että kuinka kova on jokainen laukaus. Jotenkin jostain syystä. Häh? Divisek on pikkasen muuten hidas. Ja tolppa on, juu. Ei oo totta. Ei oo totta, miten hidasta porukkaa. Ei mene millään. Ei mene nyt. Oi vittu, mitkä muuvit. Mitkä muuvit, jotka päättyy tolppalaukaukseen taas? Ja se oli toinen erä. Kattokaa nyt, että hyökkäys oli aika 6,5 vastaan 4. Tai 3/4. Laukauksesta 16-4 ja silti peli on 2-2, koska koneen laukaisuprosentti. Täh! No, on se Franekin torjuntaprosentti sentään 40, niin kyllä poikaa varmaan pitäisi onnitella. Noin! On myös yksi syöttökin siihen päälle. Aha, jäähy. Koukkimisesta, niinkö? Samanlaista koukusta, mistä tuo vastustaja on niinku multa riistänyt kiekoja 10 kertaa tämän pelin aikana, niinkö? On tää niin käsittämätöntä. Ei taaskaan. Ja sieltä kuitenkin johtomaali alivoimalla Ivo Prorok, Radek Duda ja Tomas Zitska syöttäjinä. Oi, maalivahti, onks tää vika minuutti? Kyllä meni nopeasti. Ei saa päästää nyt vetää sitä. Hei, nyt. Divisek. Minne sä oot menossa? Miten sä oot menossa? Tää on ihan järkyttävä tekoäly tällä hetkellä. Aha. Olisiko nyt jotain aika lisää tässä? Hei, nyt. Nyt menet. Nyt jätkä vaan karvaa siellä. Aivan loistava blokki. Oli loistava blokki. Ja tolppa. Hehehehe. Kato, tää tulee maali. Noi. Hihihi. Mitä tuo Jutila selittää? Niin kova veto, ettei Molari ehtinyt reagoida siihen kunnolla, kun siellä oli tyhjä maali. Et pysty. Ja näin. Ansaitusti, kun katsoo noita tilastoja, voitin kaikki mahdolliset tilastot, paitsi ylivoimaprosenttia, mutta ihan sama. Ja tähdistössä Duda, Branek ja Marek. Seuraavaksi on vuorossa nauhoite, jonka nauhoitin hieman etukäteen, koska siihen vaati erilaisia kokoonpanoja, mitä mä tein ihan erikseen sitä yhtä peliä varten. Ja se pitäisi olla silloin Suomi vastaa Ruotsi Torinon olympiafinaali ja sen pelin pelaaminen.
jotenka mennään tota katsomaan se alkutallennus. Ja sen pelin osalta sitten, niin siinä oli alkuperäiset oletuskokoonpanot ja se oli myös vaikeella, mutta siinä oli se arkadimainen nopea peli jo siinä olemassa. Jotenka, mitäs siinä kävi, niin nauhoita siitä nyt tähän paikkaan. Nyt siis siihen Torinon olympiafinaali uusintaan. Mä oon kasannut mahdollisimman paikkansa pitävät kokoonpanot siihen finaaliottelua varten, mitä silloin oikeastikin pelattiin. Eli Ruotsi ykkösessä oli tämmönen kolmikko, kakkosessa tämmönen, kolmosessa tämmönen, nelosessa tämmönen. Loppujen lopuksi Kaipa Mika Hannula oli sitten se, joka oli lisähyökkääjä siellä. Pakistossa on muuten ihan normikuviot, paitsi että tässä Ronin Sundin on pompannut seiskapakista kutospakiksi, koska Kenny Jönssonia ei ole tässä pelissä, koska Kenny Jönsson pelasi Allsvenskanissa liigassa, mikä ei ole tässä pelissä tuolla kaudella. Elikkä Ruotsin olympiajengissä oli joku, joka oli jossain Allsvenskanissa. Kyllä vain. No se oli niin hyvä se Jönsson, mutta kuitenkin. Pakisto on muuten ihan legit. Ja maalissa Lundqvist. Mä en tiedä kumpi oli varalla, Tellqvist vai Leave. Rip. Tässä oli sitten se Suomen vastaava tiimi siihen finaali. Ykkönenhän oli tietysti kaikille tuttu. Kakkosessa oli Jokinen ja Peltonen. Kolmonen tommonen, nelonen tommonen. Täällä oli sitten puuttuu hyökkäistöstä Hentunen, joka on lisähyökkäjänä, oli siinä pelissä. Ja pakistosta tosin puuttuu Salo, joka oli loukkaantuneena yllättävästi. Ja Kukkonen oli seiskapakki, mutta Petteri Mummelin ja myöskään ei ole tässä pelissä, koska tässä ei ole Sveitsi liikaa kokonaisuudessaan, kun on vaan Davos. Niin Lasse Kukkonen pomppaa tästä Lyydmanin pakkipariksi tähän, kun ei Nummelinia ole siinä, ja maalissa Niittymäkiä varalla oli Norrena. Mä en tiedä oikeastaan tarkalleen, mutta kaipa tuli Norrena, koska Bergström oli alustavasti kolmas maalivahti. Luonnollista pistää siis Suomi nyt vieraisiin tässä. Alustavasti Ruotsilla on siis kovempi nippu, ja kyllähän se nyt on ihan käsittämätöntä, että ollaan Ruotsilla niinku... Se on niin kova se hyökkäyskalusto, niillä oli varaa pitää jotain sedinejä nelosketjussa silloin. Aha, täällä ei saakkaan tämmösiä. No, mennään näillä paidoilla näillä omat jengit. En mä halunnut noita mun omia maajoukkueita. Mitä mä olin niitä oikeita, niinku NS-oikeita maajoukkueita, en mä nyt niitä lähtenyt sotkemaan siellä. Niin joo, tietysti kansainväliset säännöt, aivan näin. Juu, nyt kun selostaja tulee vaihtumaan Saukkoseen Mertarannasta, niin kyllähän tässä nyt on pakko voittaa. Okei. Okay. Ja tämän pelin nopeus. Jai. Ja 1-0 Jussi Jokinen, 2.55 pelattu. Vaikeustaso vaikea, oletusasetukset ja täältä lähtee kyllä siis. Mä pamautan tän pelin nyt kyllä. Siis niin senkin kylyydestä, miten paljon Suomen olisi pitänyt voittaa se matsi. Tai siis, no, kyllä se nyt oli aika tasainen, mutta kuitenkin. Ohi taas. Nää taklaukset on kyllä ihan järkyttäviä. Lyydman siis mikä. Tolppa tosta, tää? Taas tolppa. Nyt kyllä. Ja siitä niinku ihan kaikkien aikojen epärealistisen maali. Vaikka ne taitolaukaukset otettu pois, niin kaiken kaikkiaan siis miettikääs nyt rystyltä tommonen siniviivalta. Kyllähän tää on arcade on taas kyllä backiin tässä. Tuo Sundin on ihan älytön. Mitä se vaan veivailee tuolla? Peltonen, tuleeko taas vaan timer? Tulee, Jussi Jokinen 3-0. Ai. Tulokaskauden Dallasin pelaajakuva. Ja kunhan ei anna paikkoja, niin sitten on kaikki hyvin, kuten näkyy 3-0 taululla toistaiseksi. Nonniin, ja sitten nonniin. Nonniin, nelosketjusta Daniel Sedin. Ekan erän loppuun tulee taas sitä pukkarimaalia tälle Ruotsille. Jokinen taklaa, koska se on päällikkö. Nää omat joukkueet, kun näillä on nää kaikki nää munifoidut ja kaikki mahdolliset, niin sieltä tulee joku kellon kilkahdus. 86 laukaukset, 27-16. Miten voi 27 taklausta yhdessä erässä? Eka jäähy. Mä oon pistänyt jäähy täysille asetuksessa. Mut ei mihinkään vieläkään. Yksi jäähy niinku. Oi. Tää menee kyllä johonkin. Jos tää ois, kyllä te tiedätte näitä NHL-klippejä, jos tää ois joku Bacon Countryn NHL-klips-video, jossa NHL 16 taas tapahtunut, taas mennyt kyllä sinne saman tien. Se pakki tekee oman maalin.
Ei, että on kyllä brutaal. En tiennytkään, että... No, jos se voi tapahtua yhä NHL 16, niin kai se kaiken eri mukaan kehitysaskeleet huomioon ottaen, niin pitäisi olla mahdollista myös tässä pelissä. Oi, lämärillä! Tää! Suora veto? Mä tein maalin suoralla vedolla? Miten ihmeessä? No kyllä mä sinne tähtäsin, joo. Sentään saa itse tähdätä laukaukset tässä kuitenkin. Toisen erän jälkeen joku 5-1. Aika brutaali olympiafinaali. No mikä siis täh? Rystyltä tommonen vippaus. Ei ollut edes one-timeri. Siis tää Ruotsi tekee kyllä ihan VS-maaleja. Tosta ohi, okay. No niin, nyt on tunnetta siitä, että pomppii. Mut eipä mennyt sullakaan. Ja sieltä pomppii sisään, PM sanoisin. Siis, joo. Päällikkö Jokinen pistää vähän niinku, siis se oli vaan niinku pakko mennä sisään, ihan sama miten. Osuu vaan Mudiniin siinä. Joo, kone jää maalin taakse. Mä muuten näin sen ihan niinku. Siis se kone vaan jäi useiksi sekunniksi sinne maalin taakse yhdessä pelissä. Ajaa, vieläkö tulee? Ei se mitään tulee. Ei se Ruotsi mitään tulee. Tosta ohi, okay. Ja vielä saa Numminen sieltä. Mutta kyllä tää nyt on 6-2, on kyllä nyt ihan riittävä teurastus tähän paikkaan, sanon minä. Kyllä. Kuulee vaan, kun ne buuaukset vaan kasvaa jokaista näitä ykköstähteen asti. Niinku tommonen muka menis niittymälle. Ja copyrightit jäi päälle, mutta tossa on nuo satsit. Ja se oli siinä, tää matsi oli otettu kello 2 yöllä sitten, että... Mutta nyt on siis se kokoonpanojen analyysin aika, ja se tullaan viettämään viime videoista poiketen tämmöisessä uudessa ominaisuudessa kuin Farmiliigan hallinta, joka oli ekaa kertaa tässä NHL 7. Mä en kyllä tiedä, miksi se oli vielä tässä, koska vasta NHL 8 oli AHL, mutta joka tapauksessa siellä, eli muokkaketjua jätetään nyt sikseen. Siellä ei käydä, koska Farmiliigan hallinta on parempi. Ja kokoonpanon hallinnassa, niin täältäkin voisi katsoa semmoisen pienen jutun, minkä haluaisin mainita tässä. Niin katsokaa, miten Pronger poikkeaa tästä muuten aakkosjärjestyksessä. Kun täällä on kaikki nämä normaalisti aakkosjärjestyksessä täällä kaikki, mutta sitten täällä alhaalla on joku Rob Niedermayer, ja sitten täällä ylhäällä on joku Chris Pronger. Entä sitten tää Atlanta-jengi? Miksi täällä alhaalla on Metropolit? Heiberg, Kapani, Rochin, miksi nämä poikkeaa järjestyksessä? Ne johtuu sitten, ne ei ole siinä alkuperäisessä joukkueessa silloin. Ne on tullut jostain muusta joukkueesta, niinku Pronger Edmontonista, niinku Kapanen Dallasista, niinku Savard Atlantasta, niinku täällä alhaalla, Chara Ottavasta. Niin muutenhan nämä menee ihan aakkosjärjestyksessä, mutta jos on tullut jotain seurasiirroksia, niin ne huomaa todella säälittävän helposti tällä meiningillä, Spacek Edmontonista. Semmoinen sivuhuomautus siihen siis. Ja sen kokoonpanojen tarkastelun jälkeen täällä ei oo kun enää käytännössä nää EA Sports Extract, mutta mä pelaan vielä yhden pelin siihen päälle. Jotenka NHL 7 kokoonpanojen analyysi, kun mennään tänne Farmiliigaan. Tää Farmiliigan hallinta on siitä hyvä, että täällä voi kaikki vaan pistää kokonaisuuksineen päivineen järjestykseen, tälleen jänskästi. Mutta siis kun aloitetaan tää kokoonpanojen analyysi, kokonaisuuksien analyysi, niin tässä näitä keskiarvoja, mitkä on käyty läpi myös noissa edellisissä 5 täysistuntovideossa, mitkä tuli viime vuonna. Elikkä kun katsotaan näitä kokonaisuuksien keskiarvoja, top 70 kaikki, top 36 hyökkää, top 18 puolustajat, top 16 maalivahdit, niin suhde NHL 16 on silleen, että tässä NHL 7 on keskimäärin kokonaisuuksiltaan parempia hyökkääjiä ja loppujen lopuksi myös parempia niin kuin kaikki, mutta heikompia puolustajia ja selkeästi heikompia maalivahteja. Ja siinä on myös noin NHL 15 kokonaisuus, koska niitä käytettiin niissä ekossa 5 videossa. Sitten kokonaisuuksien suhteutus NHL 16 kokonaisuuksiin. Tämän dian myötä mun ei tarvii näyttää erillisiä dioja esimerkiksi maajoukkueesta tai sitten laittaa sulkuihin muille pelaajille niiden suhteutettuja NHL 16 kokonaisuuksia, koska te pystytte katsoa ne kokonaisuuteen 76 asti tästä taukosta.
kun vasemmanpuolisessa sarakkeessa on kokonaisuus 07, selkeä hyökkäät, suhteutus niille puolustajille, suhteutus niille maalivahdeille, suhteutus niille kyseisille pelipaikoille. Ja siinä on myös toi toinen sarakke, missä jatkuu sitten 87 alaspäin. Ja kuten tuosta huomataan, niin hyökkäät laahaa aluksi vähän jäljessä, mutta se tulee tasoittumaan itse asiassa tuossa 83 mennessä. Sen jälkeen hyökkäät on aina 16 suhteessa itse asiassa parempia. Puolustajat menee tasatahtia tuohon 85 asti. Sitten on 16 paket on keskimäärin parempia. Maalivahdit, no ne vähän hyppii siellä tolleen jänskästi. Mut siinä on suhteutukset kaikille. Sitten ne pelin top 30 hyökkäät, ne on tässä. Ykkösen siis Jaromir Jagr, kokonaisuus 97, Torrent on 96. 95, 94 on vaan 2. 93 on aika paljon ja 92 on sitten tosi paljon vielä siihen päälle. Sieltä löytyy kaksi suomalaista, Selänne ja Jokinen kokonaisuudella 93. Nämä oli aika lailla tehty pistetilastojen puitteissa. Ja se huomaa siitä, että nämä reitingit on aika lailla ihan ihmeellisiä. Melkein kaikilla on joka paikassa 99 joka paikassa. Joka statsi 99 tyyli, 98 ehkäpä. Se menee ihan epärealistisuuksi. Voidaan katsoa vaikka toi Olli Jokisen pelaajaprofiili, se on ihan epärealistinen. Joten voisi sanoa, että suhteessa noihin kaikkiin muihin NRiin, mitä nyt tässä on käyty, ja tullaan vielä käymään. NHL 2002, aina vaikka NHL 17. Niin NHL 07 PS2 versio omaa kaikista hazardeimmat kokonaisuudet ja kaikki yksittäiset ominaisuudet suhteessa mihinkään muuhun näistä. Niin NHL-pelaajille kuin sitten eurooppalaispelaajillekin. Niillä ei ole mitään jatkuvuutta. Ne on aivan sekaisin. Niin kun katsotaan vaikka tästä Selänteen aloitukset. Haluatteko nähdä Teemu Selänteen pelaajaprofiili? Katsokaa. Täällä on aloitukset 82. Jos ei se ollut vielä mitään, niin Ilja Kovaltsuvilla on 86 aloitukset, ne on yhtä hyvät Olli Jokisen kanssa. Tässä pelissä on yli 40 pelaajaa, joilla on tasan 94 syöttäminen. Mutta sitä parempia on vaan kahdella pelaajalla. Kori Stillmanilla 95, mutta Jaromir Jagrilla sitten 98. Entä sitten top 24 puolustajat? Täältä löytyy 94 Niedermayer, 93 Lidström. Jatkuen 88, ja sitten löytyy jotain Ruslan Saleita, Mike Commodore. Koska kovuus vaikuttaa kokonaisuuteen todella paljon. Sen takia täällä on jotain tämmösiä ihmeäjiä. Samoin hyökkääjät pakit on täällä korkealla, mutta semmoset peruspakit, semmoset hyvät puolustavat puolustajat, ne jotka ei oo niinku pelkkiä fyysisiä pelotteita, niin niitä täällä ei itse asiassa olekaan yllättävän paljon, koska tässä pelissä ei ole mitään mailapuolustuksia tai puolustustietoisuuksia tai mitään muuta vastaavia. Ja vielä tuolla 18 maalivahdit, täältä löytyy Bruderus 3, Kipros Fysi 1, jatkuen sinne 87 asti, Vesa Toskola löytyy sieltä vielä päälle. Joten siinä oli parhaat kokonaisuudet, ja nyt voisi katsoa näitä pelaajia täällä. Anaheimissa, tai tietysti maalivahdit voisi katsoa sitten ihan erikseen, toki. Mutta Anaheimissa täältä näyttää tämmöiseltä, siellä ne 9-3 siellä. Mä itse asiassa laitan tästä Twitteriin dian ihan, että ketä kaikkia täällä oli, mutta siellä ei kaikkia ollut tässä, koska täällä on tietysti jotain joukkuevaihdoksia tapahtunut. Ihan Prongeria täällä esimerkiksi ollut yhtään. Mutta sitten kun mennään seuraavaan, niin Kovas 95, Hossa 93, ylivoimaisesti parannut Atlantasta sen takia, koska Savard treidattiin tuonne Bostoniin saakka. Ja täällä tietysti oli jotain uusia nimiä, mitä nousi NRI nyt eka kertaa vakiokokoopana, jotka on myös SM-liigalaisille tuttuja. Savardi yhä Atlantan pelaajakuvalla varustettuna yhä Bostonin paras pelaaja. Boston hankki just tällöin ne niitten isot treidit sitten, mutta Savardille nyt ei käynyt niin hyvin, mutta Saaralle kävi toisaalta. Kylläpä siinä oli paljon pelaajia. Sitten seuraava joukkue täältä. Yllättäen mä en keksi niin paljon hyvää sanottavaa nyt tässä vaiheessa. Täällä on Toni Lyytmanilla on 99 nopeus tässä pelissä. Se on jotain ihan ihmeellistä. Samoin itse asiassa Vanekilla. Samoin itse asiassa Kämppelilläkin on tosi hyvä nopeus. Ja nää on kyllä ihan ihmeellisiä kaiken kaikkiaan nämä päivitykset täällä. Iginla 95, Fanöf 91. Katsotaan Huseliuksen niin tämä aggressiivisuus ja taklaaminen. Kuinka hyviä nekin on nyt taas. 69 taklaaminen, 81 jollain Huseliuksella. 81 taklaaminen. Miten? Miksi? NHL 08 sillä oli 58 taklaaminen. Koska Shane Malloy otti ruorit käsiinsä silloin. Itse asiassa nämä Karolainen kokonaisuudet käytiin läpi jo tossa. Samoin Edmontonin. Keith Alcon oli vakiokokoopanoissa, jos pistää parhaat ketjut, mutta niin. Chicagolla oli todella heikko joukkue siihen aikaan. Tosin oli siellä Seabrook nousemassa, Keith 82. Mutta kauhean montaa muuta
Stanley Cup-arvoista jätkää, niin ei täältä kyllä oikeastaan löytynyt lopulta Bufflin. Siirryttäessä Colorado, niin Sakic on ylimääräisesti paras, koska Forsberg lähti, Foot lähti, Blake lähti tuolla off-seasonilla. Että se oli käytännössä päätettiin silloin, että Coloradon tää dynastia oli nyt ohi, kun ei ne enää menestynyt sitten 2006 sitten enää, niin kaikki ajat lähti vaan johonkin. 2004 olisi ollut se sauma, silloin oli kaikki selänteet ja kärjätkin joukkuessa mukana, mutta ei sitten käydytkään mitään. Nash Fedorov vähän hyytyi tuossa noin, kun se tuli sinne, missä se oli vielä mainitaksella Vanaheimiston kauden. Joku hörlinä vieläkin NRissä, joku 87 kokonaisuus, mutta tää onkin Columbus. Tää onkin Columbus, ja mä en itse asiassa tiennytkään, että Ballasti kävi NHL:ssä ennen kuin mä katsoin nää kokonaisuudet läpi. Jeff Blatt huutaan takaisin NHL:ään. En kyllä usko oikeastaan, se on vaan niin nopea, se on niinku kunnon kanadalainen Bielström, siellä ei se kyllä, en usko. Mutta saapa nähdä. Dallasissa Modano Zuppo parhaimpana, ja vielä Niinimaakin joku 86 kokonaisuus siihen aikaan. Jatkuen Lehtinen on näin huono, koska ei ole puolustustietoisuutta tässä pelissä, se on kyllä sääri. Jussi Jokisen tulokaskausi 84 kokonaisuus. Haakman Floridasta treidattiin, pelasi eniten pelejä tuolla kaudella koko liigassa, 82 siellä. Miettinen myös siellä. Dallas oli tällöin työsulun jälkeisellä parina ekana vuotena se kunnon suomalaisjoukkue. Stefanin toiseksi viimeinen kausi. Seuraavalla kaudella Dallasissa kävikin sitten kylmät ja niin kova häpeä, että lopetti urassa. En kyllä tiedä, miksi se oikeasti lopetti, mutta tämä nyt oli vaan tämmöinen teoria ja teoriat on parhaita. Mitä sitten Detroitissa? Yllättävän huono Chelios oli kyllä tosi hyvä sitten NHL-8 taas, kun puolustustietoisuudet tuli mukaan. Viilppula siellä nyt taas tulokaskausi. Ei kyllä monta peliä pelannut siellä. Ei kyllä enää muutkaan, mutta tässä oli aika monta semmoista, jotka sitten Stanley Cupin voitti jo 2 vuotta myöhemmin. Edmontoni taidettiin kattoa tuossa kaiken kaikkiaan. Siellä oli tietysti jotain äijä, jotka jäi kokoonpano ulkopuolelle. Floridassa Olli Jokinen. Nyt katsotaan sitä. Tää on aivan beast. Katkaa nyt. 94, 95, 95, 93, 94, 93, 99 nopeus, 99 kiihtyvyys. Ja 94 taklaaminenkin vielä päälle siihen. No totta kai. 89 pistettä sillä kaudella. Kattokaa mun Twitter, silloin se Olli Jokisen legenda. Jos ette ole vielä kattoneet. Pertutsi treidattiin Floridaan. Ruslan Salei on näin hyvä, koska sillä on niin hyvät taklaamistatsit. New Van Dyke, viimeinen NR New Van Dykelle. Roberts, vaikka ikä oli enemmän, niin silti säilytti vielä tatsinsa näistä NRissä vielä muutama vuosi eteenpäin. Myös löytyy muita äijiä täältä. Rip siirtyessä Los Angelesiin. Blake tradattiin, tai siis signas Los Angelesin kanssa, niin sitten kävi näin. Yhtäkkiä saman tien Losin paras pelaaja siellä. Sean Avery 84. Juman kautta. On se kova. No ei nyt tiedä. Ei kyllä ole. Paljon puskaarin nopeus. Se on itse asiassa jopa niinku vakio kokoonpanossa tää kasakstanilainen täällä. Vaan 85 nopeus, toi on kyllä exploittausta, ei oo kyllä. Toi on kyllä brutaal. Nää on ihan perseellään nää kokonaisuudet täällä. Parrosin eka NR. Nyt mennään toiseen suuntaan. Nazarov, vieläkin tuolla. Rip. Mikko Koivu, 77. ja vielä joku Daigle täällä, 78. Se oli muuten hauska, kun Daigle pomppasi tonne Davosiin, niin yhtäkkiä sen kokonaisuus nousi tonne 89. Siitä, mikä oli taas ihan älytöntä. Börsillä on kovin taklaaminen ja tasapaino suhteessa sen kokonaisuuteen pakille, mikä on vaan 78 tässä. Ja jatkuen... Kaborikki 92, Minnesota paras. Montrealissa Kovalevy 90, Surrey, Koivu, Markovia, sitten tuleekin Massa. Varmaan Ribeirollakin jotain 80 taklaaminen siellä tai jotain. Ei kuulostaisi yhtään ihmeelliseltä, jos se ei olisi Ivanais jossain Montrealissa. Mä en edes muistanut, että se pelasi täällä kärjiä parhaimpana. Timonen ja Zidlitski hyökkääviä pakkeja, niin tosi hyviä, vaikka ei ole niin hyvä fyysinen peli. Weber vaan 82 täällä. Koska urat aika alkuvaiheessa näillä jätkillä, mutta tosin täälläkin on jo paljon enemmän semmosia jätkiä, mitä oli niin kuin vielä NHL 16 esimerkiksi suhteessa se, mitä oli vielä NHL 2005 tai 06, koska siinä oli se työsulku välissä ja se työsulku oli niin vedenjakaja niin monen pelaajan uralle, että sitä kautta Olivan viimeinen NR, samoin Mogil, niin sitä kautta sitten, niin täältä löytyy jo paljon enemmän näitä jätkiä, jotka aloitti sitten uransa
Niitä löytyy vieläkin. Bergenheim-uransa alkuvaiheessa. Voi vaikka näyttää semmosia jätkiä, mitä löytyy vielä niinku pelaamassa NHL:n vakiokokoonpanossa, mitä näissä joukkueissa on täällä. Miten olisi Jager? Pitäisikö piipata aina silloin Rosivalla? Dominic Moore. Eipä siinä muuta. No okei, on täällä aika vähän loppujen lopuksi. Spezza, Vermette, Fischer, Eaves, Neil. Philips lopetti just. Kyllä tosta menee aika nopeasti noin nimet, että jos tossa haluaa pysyä mukana, niin pitää olla kyllä aika nopea. Täällä oli muuten no, Forsbergin Cagnesilla, mutta täällä oli joku eurooppalainen tässä näin. Joku Johnson, 83. Tää oli tuotu Euroopasta tänne. Ei se kyllä itse asiassa tainnut paljon pelata, et, niin huomaa kyllä, että kokonaisuudet taas vähän, että mikäs näissä kokonaisuuksissa nyt taas oli, kun ei nyt oikein millään voisi ajatella, että Johnson olisi noin hyvä joku 83 tuolla, kun vakiokokoonpano rajapakille oli, oliko se nyt 79 vai 78, niin onhan tossa. Mutta niinhän se on Crosby 93 tulokaskaudella. Ylivoimaisesti paras joku Jarkko Ruutu 83 täällä, täh. Mutta niin joo, Ritaki 81, mutta pirjetä. Pittsburghissa oli yllättävän paljon suomalaisia tohon aikaan. Miksei Ruutu maininnut muuten, mun muistaakseni ei tainnut mainita Ritaa tai Pirjetä ei juuri ollenkaan siinä sen kirjassa. Niin, että Orszakille viimeinen NR. Pitäisikö vähän nopeuttaa näitä NHL-kokoonpanojen kattomista? Kyllä tässä itse asiassa kuluu aika paljon energiaa, että näitä käy läpi täällä. Siinä on Nieminen. Painokohan mörin nopeus. Vielä Scott Parkerkin mukana. Semmosia jätkiä NHL:ssä kyllä aika hyvin paljon, hyvin näin vähän nykyään. Tässäkin joku Anton Karlsson tuotu Euroopasta. 86 kokonaisuus, siis come on. Keskimäärin voisin sanoa, että ehkä 10-11 pykälää. Tai ehkä jopa 12 joiltakin, se vähän riippuu, niin ottaisin pois tosta eurooppalaisesta pelaajan vastaavan kokonaisuudesta siellä Lindras Torontassa 86. Missäs tätä... Nyt kyllä joku katosi täältä, siellä oli Barry, hetkinen, missä täällä oli Allison? Tossa oli Allison 88. Noinkin hyvä vielä. Vancouverissa Näslund ja sitten Sedinit. Henrik Sedin peräti kahden pykälän ero suhteessa Daniel Sediniin. En ole kyllä varmaan noin iso ero, jos on ollut, niin enpä kyllä tiedäkään. Trevor Linden, no se oli vielä NHL-08, mutta sitten ei enää. Liigoren melkein vakiokokoonpanossa. Washingtonissa arvaatteko kuka on paras? Oho, Ovechkin, ylivoimaisesti. Aivan ylivoimaisesti. Suburski teki siihen aikaan vielä hyvin pisteitä. Fata on nopein suhteessa kokonaisuuteensa tässä pelissä. Eikä varmaan yllätä monia. Ja itse asiassa siinä se taisi ollakin NHL-pelaajien kaiken kaikkiaan kokonaisuudet. Sitten on tietysti nämä tähdistöjoukkuet, että nämä on ihan hulluja kaiken kaikkiaan. Kaikin puolin 97 ja Agria täällä. Sitten alkaa noin maajoukkuet. Niin tässä välissä varmaan voisi katsoa nämä maalivahdit. Mä en itse asiassa tiedä, että miksi tässä kuluu suhteessa niin paljon aikaa, vaikka se näyttää noin pientä osaa pelaajaa. Mutta itse asiassa nää on semmosia, että voi kyllä katsoa nää muokkaa ketjuja osiosta. Kolsiko noin hyvä luonnonoronen Recraft Telvis, koska täällä nää menee näin paljon nopeammin. Miten olisi Nyt näytin noin kaikki kokonaisuudet tuolta NHL:stä. Niin vois katsoa kyllä tätä muokkaa ketjuista itse asiassa noin. Loput pelaajat, loput joukkueet, koska tää on näköjään paljon nopeampaa jostain syystä. Ei mun tarvii niinku kelata, mun ei tarvii välttämättä tehdä mitään, kuten näette kaikki pelaajat kerralta. Onpas kyllä tyhmää sitten loppujen lopuksi. Toi on kyllä parempi silleen niinku mulle kattoo niinku statseja. Ei sit välttämättä näiden videoiden kannalta ja teidän kannalta oo paras keino se, et kattoo niitä tuot Farmiliigahallin. Se ei Iso-Britannia, täällä ei oo yhtään aitoa pelaajaa. End of story. Entäs Italia? Täälläkään ei ole yhtään aitoa pelaajaa mun mielestä. Itävalla sen sijaan on Bernd Brückler Bluesista. Lisäksi täällä olisi vielä Reinhard Divis, nyt se on vähän liian huono. Vanek, Koh,
Christoph Brandner, Oliver Setzinger, Martin Ulrich, Thomas Pöck. Siinä on aitoja pelaajia. Japanissa on yksi aito pelaaja, Chris Wright. Mitäs ihmettä? Kyllä vaihti on alustavasti kanadalainen, niin kyllä tästä löytyy yksi tämmönen Japanin maajoukkuetta edustava pelaaja. Maalivahtipeli on vaan tosi huono. Tää oli viimeinen vuosi ennen kuin Yutaka Fukufoji tuli tähän peliin. Sitten Kanada. Näyttää tämmöiseltä. Täällä on käytännössä parhaat pelaajat. Ja siltähän tää kaikkiaan näyttää. Pelirakentajat tietysti saanut paljon etusuhteessa muihin, koska ne auttaa kemiaa niin paljon. Niin siksi täällä on Brindamur, Stillman ja jopa Jason Allison nostettu tänne. Mutta on täällä muita pelaajia sitten tietysti kokoonpano ulkopuolelta. Niinku Crosby kokoonpano ulkopuolelta. Pakistossa tämmöseltä ja kyllähän tää Kanada on vaan niinku joka vuosi pelin paras maajoukkue, ihan sama mikä on. Ne vaan on niin hyvin. Kazakstan, täältä löytyy Antropov, Puskarev sekä yllättäen maalin suulta Vitali Kolesnik, koska Kolesnikhan pelasi tolla kaudella NHL:ssä Coloradon paidassa 8 peliä jopa. Hyvän maalivahtin Kazakstan sai, mutta silti CNR, missä Kazakstanilla on ollut paras joukkue, näin saatavilla on NHL 09, koska siinä oli Venäjän Superliiga, luonnollisesti. Latviassa on tämmönen ihmeellisyys, että tässä pelissä oli sekä Herbert Vasiljev Latvian maajoukkueessa hyökkäjänä, ja sitten Saksan liigassa se oli puolustajana. Ja sen lisäksi niillä oli ihan eri statsitkin vielä päälle. Mä ihmettelin tätä, tää oli kyllä taas jotain sössimistä, mutta mulla ne on täällä kaksinkertaisia. Kattokaa miten ylivoimainen tää Sprucht on. Se on SM-liigapelaaja, sen kokonaisuus on 91. Ja se on ainoa realistinen hyökkäjä, koska Vasiljev tietysti on täällä, mutta se on myös pakissa. Sitten Osolins on oikee, Skrastins, Ripunsovs, Rodrigo Lavins, ne on aitoja. Myös Kaspars Astasenko, Raitis Ivanans itse asiassa hyökkäjänä. Ja Arvid Srekis, Olai Sorokins, ne on aitoja. Arturs Irbelläkin tää oli, taisi olla toiseksi viimeinen NR, missä se oli. Se taisi olla vielä 08. Ainakin PS2. Norjassa on semmonen mielenkiintoisuus, että täällä on itse asiassa maalivahti. Haarstad, Evjen, Tsekin liigassa. Jopa 77 kokonaisuus maalivahti Norjalle tässä pelissä. Kyllä vaan. Tuorasen, Wikistad, Ask, kaikki aitoja pelaajia, Spet. Jopa Knutseen täällä vielä vaikka lopetti. Grant Magnussen taisi olla viimeinen NR. Sen lisäksi vielä Bastiansen aito, Schröder on aito. Jakobsen tulee sen Drygnold, Myrvold. Puolasta löytyy Plakta, Tserkavski ja Oliva. Ei muita. Tserkavskille vikakausi NRissä. Saman Olivallekin. Ranskassa ei ole muita kuin Huetti, joka on peräti 87. Aika hyvin. Ruotsi. Täältä on sitten aika monta eurooppalaista jo havaittavissa. Siinä on Jönsson. Siinä on Jonas Jonsson, koska pelirakentaja. Siinä on Andreas Salomonsson, Petri Nordström, Per Svartvaaret. Pakistostakin löytyy joku Johnny Oduya, ja vaikka se pelasi siihen aikaan vielä Euroopassa. Roni Sundin 90, Magnus Johansson 88. Ihan ihmeellistä. Ja Stefan Liiv on toiseksi paras maalivahti. Tommi Salo 82 vielä siihen päälle. Saksassa on paljon aitoja pelaajia, itse asiassa kaikki tietysti, koska oli mahdollista ollut. Täällä löytyy tämmösiä ihmeellisyyksiä kuin Jan Penda, moni muistaa. Ja maalissa Kölzig, mutta Kreis on heti 87 siihen jälkeen, koska Saksan liigassa on ihan älyttömän hyviä maalivahteja. Slovakiassa ei oikein millään löydy noita senttereitä, hyviä senttereitä, ja siksi katsoo kun 81 sentteri, 79 sentteri, niin joo. Mutta ihan hyvät kemiat loppujen lopuksi tuli tässä näin. Stana Lasak, molemmat maalivahdit Euroopasta. Ainoa pohjois-amerikkalainen maalivahti tässä on Buda, joka on 79. Pakistossakin täältä löytyy Gudrotsch SM-liigasta, Opsut Ruotsi-liigasta, Styrbaak jostain, hetkinen, en tiedä mistä Styrbaak oli. Slovakialla aika laatujengi, mutta sitten Suomi. Ja täältäkin löytyy joku Toni Salmelainen ykkösketjus 94 kokonaisuus IFK:sta, joku Erkki Rajamäki, Tomi Kallio. Saku Koivu ei mahu edes kokoonpanoa puhumattakaan Jere Lehtisestä, koska nämä Euroopan liigan pelaajat on näin törkeen hyviä. Ja Fredrik Norrena on parempi kuin Mika Kiprusov. VS. Pakistossakin Jyrki Lumme on ykkösparissa, jonkun Mikko Luoman kanssa. Mikko Luoman, koska kemia. Pitkänen Timonen ja täälläkin Tom Koivisto. Ja Numminen on kokoonpano ulkopuolella, niin kuin on Koivu. Väänänen olisi ollut seuraavaksi paras puolustava pakki. Mutta ei kun Luoma.
Sveitsissä käytännössä koko joukkue taas vaihteeksi Davosista. Miksipä se ei? Plus Gerber, Abisher ja Hiller vasta 82. Tanskassa on muutama aito pelaaja. Frans Nielsen, 79. Petter Regin, Morten Green, Jesper Damgaard. Peräti. Damgaard ylivoimaisesti paras pakki, mutta maalivahdit on kyllä yhä ihan brutaala. Mitäs Damgaard oli muuten noin hyvä? Kirill Starkovkin löytyi sieltä vielä kokoopanon ulkopuolelta. Mutta entäs Tsekissä sitten? Tsekistäkin löytyy täältä Josef Marha Davosista, Bros Kärpistä, Koon Bluesista ja Cemanek Saksan liigasta. Yhtä hyvä kuin Hasekki. Pöpperli. Ja pakistossakin on joku Robert Schnabel. Tai käytännössä sama kuin Luoma Suomen kanssa. Pelasi IFK:ssa. Ukrainasta. Fedotenko, Ponikorovski, Varlamov. Oliko vielä Slivchenko? Oli se vielä tuolla, mutta muuten siinä olikin kaikki taas. USA on niin heikko. USA on heikko, yllättävän heikko sen takia, koska täällä ei ole paljon Euroopan pelaajia. Paitsi joku Jason Guerrero. Alle 30 pistettä SM-liigassa. Tälle kääpiöhyökkäjälle. Kokonaisuus 90 ja Jenkkien kakkosketjus. Jihuu, pakistossa Matt Nickerson. Parhaana puolustavana pakkina. USA:lta. Kattokaa tätä, mitä on täällä kokoopanon ulkopuolellakin vielä. Täällä on HPK:sta David Schneider. Valko-Venäjä Kostitsin. Andrei. Koltsov Konstantin. Nyt katsotaan nopeus. 9-2. Säällittävää. Kyllä sen pitäisi olla vähän nopeampi. Ruslan Sala joku 8-8 täällä. Mutta ei muuta. Ja vielä Venäjä viimeisenä. Tääkin on yllättävän heikko tää Venäjä, koska täällä ei ole mitään superliigapelaajia, jotka olisi varmaan ollut tosi hyvin, jos olisi ollut tässä pelissä. Täällä on joku Trefilov vielä 8-5, koska miksi Trefilovin huumori muka ei kestäisi tässä tilanteessa. Täällä ei ole itse asiassa eurooppalaisia pakkeja ollenkaan. Puolustavat pakit on tosi heikkoja. Kasparalettis Wisniewski. Eroa löytyy. Ja itse asiassa täällä ei ole ketään eurooppalaista. Kaikki on NHL-pelaajia. Oho, näyttääpä yllättävän legitiltä. Joku Artjuhin. Ja kokoonpano ulkopuolella vielä... Mikä? Valeri Bure, täällä on Valeri Bure. Mä en ees tiennyt, että täällä on Valeri Bure. Se on vaan maajoukkuessa. Ja se lopetti uransa jo 2004. Miksi se on täällä? Se on sama kuin Knutseeni. Mun pitää listaa toi ylös, mä en edes tiennyt, että se oli tuolla. Onks täällä yhtään eurooppalaista? On. Täällä on Sushinski, koska se pelasi World Cupissa. Niin sen on pakko pistää tämän. Joo. 95 kiekon hallinta, 95 harhauttaminen, 95 nopeus. Kaikki vitosen välillä, paitsi sisukkuudessa on jotain. Jaahas, siinä oli maajoukkueet. Sitten onkin Ruotsin liiga. Niklas Backström, Brynäsin ylivoimaisesti paras pelaaja, kokonaisuudelle 85. Backström oli tosi nuori tuohon aikaan ja silti se on noin hyvä. Jared Gordonista Patrick Hörnqvist voitti Stanley Cupin juuri äskettäin tuossa noin. Lassila. ja Thorsen Norja. Ja itse asiassa katsotaan tuossa pakit täältä vielä. Täältä löytyy Mika Strömberg, 85, ylivoimaisesti paras pakki. Ja kattokaa siis tätä, tää on ihan älytön tää Frölunda taas, niin kuin joka vuosi ollut. Sitä Frölunda on ihan käsittämätön. 90 ja 85 päälle sieltä ihan kunnolla vaan. Ja Tommi Salo vielä maalissa. Jason Krogi siellä. Färjestadissa, tääkin Färjestadi siis ihan älytön taas vaihteeksi. Jonas Höglund tuli tonne noin NHL:stä. Ja joku Pavel Patera. Hullut pisteet Tsekin liigassa, mutta nyt se on noin huono jossain Ruotsin liigassa, koska nämä kokonaisuudet on taas ihan pielessä. Heikot maalivahdit Ruotsissa näin suuremmilta osin. Sitten täällä on joku Ripleyvi. Ja Björn Melin, 88, HV:n paras hyökkääjä. Seuraavalla kaudella Pohjois-Amerikkaa. Hikiseen 3 peliä Anaheimissa koko kaudella. Ei pystynyt murtautumaan vakio kokoonpanoa, ei lähellekään. Olympiavoittaja Mika Hanna. Pakistossa on taas jotain tämmösiä. Per Gustafsson oli kyllä hullua ja huikea hyökkäävä pakki. Pisti vaan pisteitä joka paikasta. Vaikka oli niin rikki. Thomas Dupa. Backlund. Niklas Persson. Ribisek, Stanley Cup-voittaja. Slovakian ensimmäinen Stanley Cup-voittaja. Ja... Täällä ei ketään. Mut täällä on Luoma. Magnus Johansson pakkipaikka. Fredrik Norena. Tää on ihan älytöntä. Miksi tuo Norena on noin hyvä? Toni Mortensen.
Mikko Peltola. Joakim Lindström. Eipä muuta. Shane Willis. Uraa jäähdyttelemässä vähän Ruotsissa. Lubos Partesko, slovakialainen, mutta Mikki Renberg. Se oli kyllä kovaa tekoa vielä vaikka uran loppuvaiheessa, vaikka oli vähän rikki ja oli vähän vuotias nähnyt, niin olihan se kuitenkin ihan eliittiä. Johonkin Ruotsin liigaa. Toni Leinonen, 85. Opsut, Slovakia. Skrbek, Tsekki. Saravo, Pekka. Ja täältä löytyy tanskalainen Damgaard ykkösparista. Tanska on muuten jäädyttänyt tämän jätkän pelinumeron. Se on niin kova äijä nähtävästi heidän historiassaan siellä. Tässäkin taas nämä pari jätkää ykkösketjussa. Ja jatkuen Muuro. Tää on tosi heikko tää Muuro. Täällä ei ole käytännössä oikeastaan ketään, paitsi joku Bastian, se joku norjalainen. Ja joku Petri, onko Vehanen? Roslupatsak, siitä kyllä suomalaiset muistaa. Liimatainen, joka ei ole suomalainen. Bumedien on suomalainen. Ainakin lähtökohtaisesti. Okei, sillä oli kaksoiskansalaisuus. Stanaki on joku 90 täällä. Se katsottiin tuossa Slovakian maajoukkueen yhteydessä. Ja katsokaa tätä Kopitaaria. Otetaan sitten tänne pelaaja-info. Vaikka se on Ruotsin liigassa, niin sillä on pelaajakuva Los Angelesin harjoitusleiriltä. Mitäs ihmettä? Ja kun liigat on erillään toisistaan, niin mitä Kopitar tekee jossain Ruotsin liigassa? Voiko se tuoda johonkin dynastimodeen? En tiedä. Vielä Tim Rossa, tanskalainen ykkössentteri nähtävästi, kun näin huono muuten jengi. Pavel Rosa, Marko Jantunen, Petr Regin, Svoboda, tsekkiläinen 83 siellä. Kalle Koskinen, Teemu Aalto. Plussiin sitten SM-liiga. Täällä on itse asiassa tää Plussi, kattokaa nyt Esa Piirinen. Sillä on yhä pelaajakuva Losista. Ja Steve Garria on näin huono, en tiedä miksi. Mutta täällä on joku Jaakko Ulbakon 85. Kattokaa näitä kokonaisuuksia. Kaikki nämä pelaajat melkein paitsi Ahosta lukuun ottamatta, niin olisi voinut olla niin kuin NHL:ssä nähtävästi kokonaisuuden puitteissa vakiokokoonpano pelaaja. Älytöntä. IFK:ssa kattokaa, täällä on joku Pasi Salonen. Okei. Tulokkaiden pistepörssissä se oli aika korkealla. Mutta se teki tuolla kaudella, se teki tehot 5+9, eli 14 pistettä ja sen kokonaisuus on 86 täällä. Yhtä hyvä kuin Hirsovits, parempi kuin Luttinen. Ei näin. Ja sitten tää Salmelainen kaikista väliseksi. 93. 92 huonoin merkkaava statsi. Taidossa ja luistelussa. Näin. Paljon Laakkosen taklaaminen on. Paljon Laakkosen taklaaminen aggressiivisuus. Nyt on kyllä pakko nähdä. Okei, 68 aggressiivisuus. Mutta 85 taklaaminen. Mitä? HPK:ssa. SM-liigan mestaruusjoukkue, jossa Spruks on yllättäen paras hyökkäjä. Ei Leino. Ei Voutilainen. Vaan Spruks. Miksi? Onko sillä niin hyvä taklaanne vai? Onko sillä niin hyvät aloitukset? 97 aloitukset, mutta vaan 82 taklaaminen. Kyllä täällä on aika kova jengi sinällään se, jos miettii. Kyllä täällä oli Petteri Virtanen ja Janne Lahti, jotka KHL:kin pääty. Schneider lopetti uransa aika nopeasti, mutta Juuso Hietanen. Wikman 71, SM-liigan pudotuspelien paras pelaaja. Ilveksessä siinä on Raipe. Ja siinä on Geriro 90. Ei, kyllä Lindgren on sitten vain 86. Ja tässä on nimi kirjoitettu väärin. Tässä pitäisi olla Jonas Andersson. Jonas Andersson Junkka on ihan eri henkilö. Tässä on väärä henkilö. Joku Raska 85. Ei se kyllä vielä tuolla kaudella noin eliittiä ollut, että se olisi ollut SM-liigan paras maalivahti. Miten ylivoimainen on Lumme? Koistinen ensi kaudella AHL:ään, eikä oikeastaan vastuuta Näsvillessä. Ja siltä 83 täällä. Lepistö oikeastaan sama juttu. Virsu oli joskus Jokeri. Täällä Santala 89. Kattokas pelaajakuvaa. Näyttääpä siltä, että tuo on Atlantan pelipaita nähtävästi. Parempi kuin Saku Pohjimu. Hyvösen laukaus. Tää on semmoista juttu, että tää pitää katsoa oikeastaan joka vuosi, koska tää on niin älytön taas. 99, Lämärin voima. Ja joku äsken. Passmore. Wallinheimo vaan 71, SM-liigan runkosarjan paras torjuntaprosentti, yli 30 peliä pelanneista maalivahdeista, en ymmärrä tätä. Miikka Männikkö nähtävästi paras pelaaja. Pakistossa ei oikein ketään. Kalpa, ekaa kertaa siis Kalpa NR:ssä. Ja täältä löytyy joku Tomas Kurka, tsekkiläinen 85 kokonaisuudella, sekä Kimmo Kapanen. Nähtävästi piti joukkuetta pystyssä. Backstrom 76, tästä NHL nousi heti ykkösmaalivahdiksi siellä. Taida puoliksi Fernandesi kanssa. Mutta täällä vaan setin 6, kun Rask on 85. Ja se joutuu odottelemaan. Logic. Tulokkaiden pistepörssin kakkonen, Juho-Matti Aaltonen. Ensimmäisestä NR:stään. Ross on noin hyvä. Lukko. Isä Saarela siis.
Eepi on yhä siellä. Lango vaihto Sistä lukkoon. Tässä on Antti Niemi. Mitäs muita kuuluisuuksia täällä mahtaisi olla? Ei muita. Eikä täälläkään. Paitsi Sami Helenius on nyt itsessään. No, Antti Salmella pelasi NHL:ssä. Entäs Saipassa? Kutsrots pelasi NHL:ssä ennen kuin tuli Saipaan. Malmivaara pelasi seuraavalla kaudella yhden pelin siellä. Jussi Timonenkin itse asiassa lähti sinne ja pääsi pelaamaan NHL:ssä. Samoin kävi Pihlströmille. Ja tässä SM-liigan ensimmäinen norjalainen Morten Ask. Robcep oli tässä vaiheessa vielä täysin kanadalainen. Pekka Tuokkola vain 62. Hyi. Täältä löytyy Kontiola, Suomen paras pistemies seuraavan vuoden MM-kisoista. Ojasen aloitukset voisi katsoa. 94. Tepsistä löytyy Kai Nurminen, voisi katsoa tämän snipin, mutta en nyt jaksa, se olisi varmaan aika kova. Joku Ivan Hummel pelasi ennen Kärppiä jossain Tepsissä 10 vuotta sitten. Muita kuuluisuuksia Lauri Korpikoski sekä pakistossa Marko Kiprusov. Maalissa ei ketään. Give me a break. Mutta muuten, Haisi on 81 veroinen. Ja Kivemäki, no tässä on nyt sentään jotain oikeutta, että Kivemäki on SCN paras pelaaja, koska Kertasi nyt voitti sisäisen pistepörssin sekä pudotuspeleissä että runkosarjassa. Mutta muita kuuluisuuksia. Komarov NHL-ura, Joensuu, jonkinlainen NHL-ura. Pakistossa Nickerson, jonkinlainen ura itsessään. Jätkä pelaa nykyään Iso-Britannian pääsarjassa. Hieno suoritus. Oliko se siinä? Oli, joten Saksan liigaa. Mulle ei tule ketään oikein mieleen täältä. Rekis on latvialainen. En tiedä ketä noi on, paitsi Vanhainen on ruotsalainen. Ja Endrasin te tiedätte kyllä. Entäs sitten Berliin? Pöpperille, noin hyvä. Tsekkiläinen, miksi? En tiedä. Sven Felski pelasi tosi paljon pelejä Berliinissä sen tien. Ustorp NHL-ura jonkin merran. Se pelasi itse asiassa tosi hyvin, se teki hyvin pisteitä siellä, mutta jossain syystä se ei niinku päässyt pelaamaan niinku kunnolla. Washingtonissa yksi isoimmista peleistä pelannut. Kai niinku Duisberg, Matthew Darsh. Mitä se täällä tekee? Se teki vapaana agenttina sopimuksen tai jotta. Katoin sen siirrosta, että se oli siellä. Paljon Grandpierre nopeus. No en tiedä, miksi se on noin hyvä. Nähtävästi Saksan liigan paras puolustaja tämä Jean-Luc Grandpierre täällä nähtävästi. En tiedä miksi. Düsseldorf. Mitäs kestää Trifilovin huumori? Tienkö näitä muita täältä? Täällä on itse asiassa kaksoset, kattokaa. Chris Ferraro näyttää tommoselta. Ja Peter tämmöseltä. Kaksoset. Sitten kun mennään takas tänne valikkoon, niin tässä huomataan, että tässä on Chris Mid pistetty hyökkääjäksi. Se on kyllä pakki. Patrick Reimer. Ennen kuin voitti pistepörssin jälleen viime kaudella. Belgialainen Mike Pellegrins. Frankfurtissa ei oo oikein ketään. Daniel Korson te tiedätte SM-liigasta. Ja täällä on tää Chris Bright, tää japanilainen. Jatkuen Hamburgiin, Roman Cemanek ja Russo on 88. Kolmas maalivahti on 80. Siis nää Saksan maalivahdit on ihan älyttömiä. Benoit Gratton on Hamburgin ja Del Ligan paras hyökkääjä 85. Hyviä saksalaisia Bartta, puolalainen Plakta ja täällä ei ketään. Hannoverissa Sean Hines tuli jäädyttelemään uransa. Sasa Koch NHL-kokemusta. Täällä on ihmeellisyys, kattokaa tätä. Mike Greenille pistetty väärä pelaaja kuva. Tuo ei ole kyllä se Mike Green, joka täällä pelasi. Steve Puolan tiedätte SM-liigasta. Trevor Kidd pitkään NHL-ura takana. Mutta tässä jostain syystä keskimäärin yhtä hyvä kuin keskimääräinen NHL-1-maalivahti ei realismia havaittavissa. Jimmy Veit totta kai oli joskus hyvä NHL:ssä, mutta 88 ehkä mä lopettaisin valittamisen noista NHL-kokonaisuuksista suhteessa näihin Saksan liigaan ja muihin liigojen kokonaisuuksiin, koska ne ei selkeästi ole tarkoitettu pelottavaksi toistensa suhteen siellä. Aika on norjalainen pakkipari. Ja siinä on hyökkäys, maalivahti, Kassel. Tässä on Kasselin maalivahdit, siinä on Kasselin hyökkäjät ja siinä on Kasselin puolustajat. Danny Krulz, SM-liigasta tuttu. Ja tästä näkyy tää Vasiljevs puolustajana. Karmaisevaa. Grefelin hyökkäys, rip. Kölnissä näin hyvät maalivahdit. Okei, Siernik, Slovakia. Lewandowski, saksalainen, ei puolalainen ja sen lisäksi jääkiekkoilija. Lydeman. Vie hänet. 2001 selostuksia. Mannheim, tämmöstä.
ei tuu mieleen mitään. Sabot Kauhanen, 84. Joo. Lappe Lang. Gert Acker, no en mä tiedä näitä muita yhtään. Jamie Pollock. Christian Laflamme. Pudejovis. Aha, sit tulee jo Tsekin liiga. Tani, nyt katsotaan näitä nimiä. Että kuinka moni tämmönen samanlainen nimi on nykyään vielä. Salak, Turk, tottakai. Mut semmosia, jotka vieläkin pelaa Tsekin liigassa. Viktor Hubl. René Vidare. Gregorikki oli siellä. Gladnossa. Martin Prohatska. Onks tää Mihal Frolik? Kyllä. Frolikki katos. Tässä on Jizit Lusti. Tiedätte kyllä. Mut tätä ette kyllä tiedä, tätä Ork tietää kyllä ihan ihmeä. Ja Milan Hniliska. Tiedätte joistain 15 vuotta sitten jostain maaotteluista. Lubomir Vais sijoittui, te tiedätte tämän Saipasta kyllä, mutta tällä kyseisellä kaudella se sijoittui Tsekin liigan pistepörssissä siellä 253 pisteellä heti Jan Marekin jälkeen. Podkonicki slovakialainen. Leos Čermák on NHL 16. Samoin Vampola. Täällä on, ei ketään. Litvinovissa on Robert Reichel. Siinä on legenda. Siinä on tsekkiläisen jääkiekkoilun legenda. Samanlainen status kuin Ville Peltosella Suomessa. Ehkä jopa kovempikin vielä siihen päälle. Tuolla ei ole ketään. Onko toi Fiala jotain sukua? Tiedätte kyllä Ville Fialalle, koska sekin on kaksoiskansalainen ja syntynyt Tsekissä kai. Jan Lasak, siinä on Tsekin liigan paras maalivahti. Slovakialainen. Rutitska on yhä. Täältä löytyy Jan Jalun. Nyt on kyllä legenda. Eka NR, missä Jalun esiintyy jossain muualla kuin NHL-joukkueessa. Ja tommosilla säästöllä, hullu veto. Täältä löytyy myös Petr Koukal ja Tomas Rolinek, joka on vielä, sekä Jan Kolas. Jan Snopek, kärppäfanit muistaa, Petr Czaslava on yhä Tsekin liigassa. Ja Robert Kantor on tästä syystä nyt Pardubitsen yksi, tai ja sitten Tsekin liigan yksi parasta puolustajista. IFK:sta se nyt muistuu kyllä, että se nyt ei mikään ihmeellinen ollut. Yes. Mitäs täältä löytyy? Jakub Sindel, Pelicans, muistuu. Eipä muita. Slaviassa sitten Jan Novak, Tomas Tsitska, NHL-ura, Kadlec on yhä Tsekin liigassa, Kranak on Sveitsin liigassa Hutissa, NHL 16 siis, Franek taitaa olla vieläkin siellä, Duda taitaa olla vieläkin, Dimiseks taitaa olla vieläkin, onko tämä nyt Vladimir Sobotka? Kyllä se on Vladimir Sobotka, ikä 19. Jaroslav Bednar, Tomas Vlasak, no se ei ole enää, kuten mainittua tuli, Mihail Vondrka. Siirryttäessä Prahaan, Kaller Pilar, NHL-kokemusta, Richard Stehlik, Irvi Koukal, oli vielä jossain NHL 12, Jan Tapacek, muistaa Tapparasta ainakin, Petr Brisa, siis totta kai, Schwartz, Tepsistä, Toon, tietysti, Kratena oli vielä NHL 16, Netikkikin oli. Entäs Trinjecissä? Rostislav Martinek taitaa olla vieläkin, ja samoin Fytisk. Siirryttäessä eteenpäin Karlovi Varin. Täällä on Lukas Krajicek, mutta se ei ole se Krajicek, joka pelasi NHL:ssä. Ondrej Nemetsen sijaan taitaa olla yhä siellä niin. Ja Libor Ustrnul muistan IFK:sta. Lukas Mensator. No, se on kyllä tuttu EHT-peleistä. Kumstad oli vielä, ja Skuravi ainakin. Jompikumpi näistä on vielä NHL 16. Skuravi sekä Kumstad oli molemmat vielä NHL 15. Lukas P. oli ainakin vielä NHL 15. Setinissä, onks täällä ketään? En näe ketään. Setin jäi tolla kaudella Tsekin liigan viimeiseksi. Ne vältti kuitenkin putoamisen Sasu Hovisella. Mark Pinch. Zbynek Irkl on vieläkin. Peter Hupacek oli viime kaudella vielä Jypissä. Iri Burger oli vielä viime kaudella. Ja tällä kaudella. Ja yhä Tsekin liigan yksi parasta pelaajista pääsi jopa siihen mun HP-teambildiin. Ja ei muuta. Vitkovicissa. Entäs Lin? Martin Hamrlik, Roman Hamrlikin veli. Murin on slovakialainen. Benda, siis saksalainen, joka pelasi SM-liigassa tietysti myös monta vuotta. Ja täällä toisiksi paras hyökkääjä Tsekin liigassa. Leska taisi olla vielä viime vuonna ainakin. Ja oliko se siinä? Vielä siis Noima. Jiri Dopita oli vielä NHL 12, vaikka tässä se on tosi vanha vielä. Puher, Slovakia, Stefanka, slovakialainen. Pakistossa Mikolov, venäjänkielinen nimi, mutta on silti tsekkiläinen.
Ja vielä maalissa Irtyrvai oli vielä viime vuonna. Ja sitten tää norjalainen Haarstad, ei vielä. Ja se oli siinä, nyt tulee omat joukkueet. Tässä on tämän pelin paras miehitys. Kaikki pelaajat mukaan lukien, myös Euroopasta. Ja siksipä täältä löytyy Jörgen Jönsson, Toni Salmelainen. Pakistosta löytyy, ei ketään, aika hyvä. Mutta se todellakin kolme eurooppalaista pelaajaa tämän koko pelin parhaimmassa mahdollisessa joukkueessa. Ja se on aika järisyttävää. Augsburg, tää on joku ihan random joukkue. Mä en tiedä, miksi ihmeessä mä valitsin nää pelaajat tänne, mutta tää on siis aivan täysin random joukkue. Tää oli tehty joskus vuonna 2010, kun mä olin joku 11-vuotias, 12-vuotias. Sanotaanko näin. Berlin, eli tässä on Saksan liigan tähdistöjoukkue. Mä en tiedä, miksi tuolla on Belfort. Mutta se näyttää tämmöiseltä. Ei paljon yllätyksiä varmaan täällä. Täällä ei paljon oo siis todellakaan saksalaisia taaskaan. Kreitzer. Ei muuta. Ei pakistossa yhtään muutakaan. Entä se edes kokoonpanon ulkopuolella? Ei, Kreitzer on ainoa saksalainen Saksan liigan tähdistöjoukkueessa. Davos. No niin. Daigle. Tää on siis sekä Davosissa että Minnesotassa. Minnesotassa kokonaisuudella 78, Davosissa kokonaisuudella 89. Ja tästä se tuli mun teoria, että keskimäärin 11 pitäisi vähentää kokonaisuuksia. Jotenka se olisi varmaan ihan realistista. 11 on varmaan tosi hyvä lukema. Mutta kun mä en pysty muokkaamaan näitä, ketä näistä pelaa niin siis suoranaisesti. Koska vain vapaista pelaajista pystyy muokkaamaan ja kaikkien pelien pelaajien muokkaaminen on ihan älytöntä. Ja sen lisäksi pelaajat on eri tasoisia näissä eri liigoissa. Joten senpä suhteen, kun nyt kaikki nämä joukkueet, seuraajoukkueet Euroopasta on nyt nähty, kun tuolla vaan on omia joukkueita jäljellä, niin tähän väliin sitten mä otan tämän dian, minkä mä unohdin näyttää jo aikaisessa vaiheessa, eli Euroopan liigojen kokonaisuuksien keskiarvoja. Top 35 kaikki, top 18 hyökkäät, top 9 puolustajat ja top 8 maalivahdit. Noista kaikista neljästä liigasta. Elitserien paras, SM-liiga toiseksi paras, DL kolmanneksi paras, Extraliiga neljänneksi paras kaikissa, mutta silti hyökkäissä DL ja Extraliiga putoo selkeästi. Puolustajissa sama juttu. Mut maalivahdissa sitten Saksan liigan maalivahdit on noin hyviä ja SM-liigan maalivahdit on noin huonoja. Tässä on selkeää epäjatkuvuutta. Ja se tulee siitä, että eri tyypit on tehnyt taaskin näiden kyseisten liigojen kokonaisuuksia. Katsotaan ne tekijöissä sitten. Tää oli myös ollut NHL 2004 täysistunnosta alkaen. Kaiken kaikkiaan tuolla joukkueessa eteenpäin. Tässä on Davos. Tää on kaiken kaikkiaan mahdollisimman samanlainen versio kuin Suomen Torinon joukkue. Siitä peli siis nähtiin jo. Tässä sitten on NHL-tähdistö Suomessa. Löytyy Jokinen 84, Filppula 79, Nieminen 82, Haakman 82 ja Ruutu jopa kakkosketjus 83. Sitten näkyy, ketä on kokoonpano ulkopuolella, niin ne näkyy tässä näin. Silloin kun Marja Mäkikin vielä. No pelasi se silloin NHL:ssä. Pakistu siinä. Helsinki jatkuu tässä sitten koko Suomen parhaampaan joukkueeseen, minkä mä tein myös sinne maajoukkueeseen, joten kai siinä se enempää. Mut sitten SM-liigan tähdistöjoukkue. Rask ja Zepp parhaavat maalivahdit siellä jostain syystä. Ja Sinuhe Valinheimo 71, Mika Wikman 71. Ei mitään järkeä. Ja sitten täältä löytyy joku Guerrero. Ei edes 30 pistettä. Sprukts hikisee 30 pinnaa. Jos täällä on Hauhtonen, niin sitten täällä pitäisi olla kyllä Tuttinenkin. Sitten tässä on nää, mitä on vielä kokoonpano ulkopuolella. Ei kyllä siis. Joku Ulbäkki sisällä vielä. Mutta se Salonen oli kaikista pahin. Pakistossa Matt Nickerson. Eikä nyt on kyllä pakko katsoa tämän Nickerson. Mä en enää kestä tätä ilman, että mä katson tän nytten. 95 taklaaminen. 99 kovuus. 97 aggressiivisuus. Ja pelaajakuva suoraan Dallasista. Huhhuh. Entäs sitten tässä? Tää taitaa olla 2006 Suomen MM-kisajoukkue. Kiprosoff ei kyllä pelannut siellä. Täällä on vaan exploitattu nämä maalivahdit, mutta hyökkäät kyllä näyttää aika lailla semmoiselta. Eikö nämä ole ihan realistiset? Kyllä Suomella taas 2006 MM-kisossa olla just tämmönen joukkue. Luoma. Mutta tässä on sitten nämä Euroopan parhaat suomalaiset. Eli täältä löytyy muuten kuin SM-liigasta Kallio. Ja no ei muita hyökkäistöstä, mutta totta kai taas siellä on se Luoma. Ja Strömberg ja Koivisto. Ja Norena ja Leinonen, molemmat maalivahdit muuten siellä, mutta Rask tosi 85 vielä siihen päälle, oliko täällä kokoonpanon ulkopuolella jotain, oli Pesunen ja Salonen. Taas se Salonen. Tässä on peli huonoa joukkue. 6-3 siellä hyökkäyksessä pistetty parhaimpaan, Rubrik 5-8, huonoin hyökkäjä.
Seurer 5-8 huonoin maalivahti. 5-8 on myös huonompia pakkeja täällä. Onko täällä mitään semmosia, jotka loppujen lopuksi pääsi johonkin niinku Saksan maajoukkueeseen esiin? Niin on. Täällä on Nikolai Koch. Täällä on Torsten Ankert. Täällä on Konstantin Braun, joka on jostain syystä taas hyökkääjänä, mä en tiedä miksi. Mut siinä ne Saksan maajoukkueeseen pääsi. Tää oli tämmönen ihmeenkin, mun piti vähän muokata noita vapaita pelaajia sen suhteen, että mitä sinne pisti pistää ja mitä ei, kun mä muokkasin niitä maajoukkueita, niin tein tommosen testijoukkueen. Ja sitten tässä onkin ne Ruotsin liigan eli Elitserien tähdistöjoukkue. 91, 90 plus 90. Pelirakentajina siellä Jönsson, Jonsson, Johansson, Ottosson, Mikki Rembergi sinne tungettu, Niklas Andersson. Mut kattokaa tätä. Onko täällä Andersson? On. Tämä jätkä. Tämä Andersson. Tolta kaudelta. 0 plus 0. Ja 85 kokonaisuus. Jostain syystä. Päätyi aika nopeasti Allsvenskanin sitä kautta uran päätöspisteeseen. Norrenastana Leinonen. Ja sitten tässä se Ruotsin torina jengi, mikä katsottiin myös. Trinjec, Tsekin liigan tähdistöjoukkue. Mikeska paras hyökkäjä. 82 Simicek, Mark, Benda. Ihan hyvin nyt. Tää itse asiassa nää Tsekin liigan kokonaisuudet oli, sanoisin, että ne oli parhaiten tehty näistä Euroopan liigojen kokoonpanoista. Paitsi maalivahdit oli taas vähän epärealistisen hyviä, mutta muuten ihan ok. Suhteessa niihin, mitä annettiin. Vielä jatkuu. Valdor. Tässä oli parhaat vapaat pelaajat. Täältä on suurin osa näistä tuottajia. Katsotaan, kuka on paras tuottaja näistä. Oliko se 81 sitten tämä Whittaker, joka oli paras näistä Montrealin tuottajia. Oi, tässä on se Stratton Whittaker, ikä 16. Who is this guy? Tää ei oo tuottaja. Kattokaa, miten huonosti ne on koettanut editoida sen naamaa tuohon. Vai onko tuolla oikeesti tommonen naama? Paras tuottaja oli sitten tää Couture varmasti. Joo. Ja vielä Vancouver. Mä koitin tässä tehdä samanlaista jengiä, mikä Suomella oli Vancouverin olympiakisoissa, jotka laitoin kaikki ketjut ja kaikki, että miltä sieltä se näyttäisi siellä. Ja ihan hyvin tästä saa jengin kasaan. Yllättävän hyvin. Washington. Aa joo, nyt mä muistan. Tää oli paras joukkue, minkä sai jalkeille palkkakaton rajoissa. Tuossa pelin varsinaisesti oikeasti parhaimmassa joukkueessa. Mähän olin huijannut. Mä olin huijannut siinä sen suhteen, että mä olin niinku siirtänyt pelaajan jälkikäteen ja sitten katoa siirtänyt niitä sinne, että se palkkakatto selkeästi ylittyisi, mutta silloin kun luo sitä joukkuetta, niin silloinhan ei palkkakatto saa ylittyä. Ja sen palkkakaton puitteissa mä sain tämmöisen joukkueen, koska Cole, Crosby, Ovechkin, Chichu, Gaborik, Sullivan, Gionta, niillä ei ole mikään palkka, niillä ei ole mitään palkkaa niin kuin suhteessa niihin kokonaisuuteen. Ja samoin täälläkin Pitkänen esimerkiksi. Miksi mulla muuten on sitä? Miksi mulla on täällä jotain puolustavaa pakkia? Ja sama. Oliko se siinä? Oli kai. Ei. Se Noimo vielä. Euroopan tähdistöjoukkue. Kaikkien Euroopan liigojen tähdistöjoukkue. Täällä ei taida olla kenttäpelaajistossa muuta kuin Suomen liigasta ja Ruotsin liigasta pelaajia, mutta maalivahdettina on sitten täällä Zemanek. Ja itse asiassa Ruotsin liiga taitaa voittaa täällä lukemin 14-6. Nyt se oli siinä. Kyllä. Kokoonpanojen analyysi päättynyt. Ai niin joo muuten. Siellä Kalpassa oli se Tomas Kurka, niin yksi juttu vielä, se Kalpassa oli se Tomas Kurka, niin se päätti kauden Sveitsin liigassa, mutta silti se oli yhä Kalpassa. Miksi se oli Kalpassa, koska se teki kuitenkin seuraavan kauden sopimuksen Ilvekseen, mutta miksi se oli siellä, jos se päätti kauden Kalpassa? Mä en tiedä oikein, mitä täällä oli, mutta oliko täällä muuta? Kauden esittely. Katsotaan video. NBA Live 07. You gotta be fucking kidding me. Tuossa tekstistä ei sit saanut kyllä mitään selvää, koska tää nyt on tämmöstä mössöä vaan PS2:lla. Tekijälistako? Okei, okay, käy. Sitten jos te haluatte paussata tutun videon, niin itse asiassa noi kaikki nimet tossa noin, niin kyllä. Ne täsmää siihen, että ketä tässä pelissä on. EA Montreal. Elikkä täällä varmaankin tulee ne, mitä kaikkia nyt eniten tässä kiinnostaa.
niin niitten, no itse asiassa minua nyt varsinkin, mutta tossa tuli noin eliittiliigojen pelaajien arviot, niin ne mä hidastan siihen videolle. Elikkä tässä siis NHL Stats Inc. teki NHL:n pelaajareitingit. Viimeistä kertaa. Ne teki ne vaan käytännössä kahdelle vuodelle, eli NHL 2005 ja 07, koska 06 oli työsulku. Ja sen jälkeen Shane Malloy siis otti ohjaa NHL 08 lähtien. Ja seuraavassa täysistunnossa siis Malloyn ensimmäisestä vuodesta kokonaisuuksien analyysiä luvassa kahteen otteeseen. Nimittäin NHL 08 tulee video sekä PS2:lta että PS3:lta, koska NHL 08 oli eka peli, joka tuli PlayStation 3:lle. Joten on viimeisen pelin aika. Ja se pelataan omien joukkueiden Ambri V vastaan. Luonnollisesti. Kloten Bustards. Älkää sanoko mun englannista mitään, mä olin siihen aikaan 11-vuotias todennäköisesti. Vaikea omat. 168 senttinen maalivahti, oikeesti. No niin, tästä lähtee. Joe Thornton, ette saa kiekkoa pois, ette millään. Vaikka mitä yrittää sitten. Sieltä tullaan Forsbergin, et saa mua kiinni, edes vaikeella. Ja sieltä 1-0. Eikä ne vaan millään saa mua kiinni. Ei edes koukkimalla, ne ei pysty koukkimaan. Tää on vaikeustaso vaikea, mutta se joukkue on vaan niin huono. Tsekoolle! Oikeesti näillä on selostusnimetkin. Ihanaa. Numero 23. Numero 23. Jörgen Jönssonille ei oo. Ok. Tseko! Tseko, miten Tseko voi vetää ohi tosta? Sitä on niin kuin niin. Ei voi olla todellista. Ensimmäinen maali ja ne vaan tekee. Rupri, 58 kokonaisuus. Laukaus tulee ja se menee 9-3 Brydörille, tos noin vaan. Salmelainen, taas se nopeus. Näin. Vaan 2-1. Vain 2-1. Kaksi vetoa ja yksi maali. Hyökkäys oli aika 6-1. Kyllä tää kone on sinnikäs paskioinen, että pitää kyllä oikeesti niinku jyrätä. Että tässä niinku pystyy tekemään jotain tulosta tätä konetta vastaan. Fiedler! Näin! Suoraan aloituksesta. Forsberg on tekijä. Kolme vetoa ja kaksi maalia Bruderille. Ei voi olla todellista. Näin. Oi veivi ilman veiviä. Hyökkäys oli aika 12-3. Neljä vetoa, kaksi maalia, sillä tää on aivan järkyttävää. Että pysty karvaamaan. Ja näin Kovaltsuk tekee. Ai viimeinen minuutti jo. Mutta tähän siis päättyy NR07 täysistunto PS2:lle. Valtaosa siitä täysistunnosta kului pelaajien kokonaisuuksien kattelussa. Mutta ei se mitään, Niedermayer, sun on pakko olla vähän hei. Vähän nopeampi. Nyt sekuu vielä suoraan vaihdosta, sieltä tulee. Ei mene. Parasta joukkuetta vastaan. 6-2, kun vedot on 29-7 ja taklauksia on yhteensä 120.
Hyökkäys oli aika 17-5. Kyllä oli niin hirvittävä savottaa, että tähän on hyvä päättää. Siinä on se iso Dotken logo. Näin päätetään. Näkemiin tältä erää. Vautsi. NRin täysistunto.